Tervetuloa toukokuun, onko tämä nyt jo toukokuun toinen kokous, mutta toukokuun kokoukseen kuitenkin. Mennään suoraan asiaan. Täällä on sen verran lämmin, että itse ilolla tervehdin tätä lämpöä. Mennään kohtaan pykälä 57. Niin, kyllä. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus todetaan läsnäolijat. Mutta kiitos. Kuka näyttäisi puuttuvan? Tommi. Eikö Tommin tilalle tullut Petri? Kukas hänen edessä istuisi? Onko siinä ketään? Todetaan, että paikalla on 50 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Olli-Pekka Brunila, Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, Riitta Klemola, Jani Paananen, Marianne Bruus, Juhani Hodju, Johanna Hasu ja Tommi Iivonen. Ja samassa järjestyksessä kutsuttu seuraavat varavaltuutetut paikalle: Sami Kirjavainen, Kari Niininen, Sanna Saikkonen, Susanna Blomberg, Riikka Kinnunen, Seija Piipponen-Pekkola, Päivi Leijamaa ja Petri Pietiläinen. Todetaan, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Seuraavaksi pykälä 58, pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Leena Kriinari ja Anne Heikkilä. Käykö Leenalle? Anne. Todetaan, että pöytäkirjan tarkastajia on riittävä määrä ja heidät valitaan. Seuraavaksi pykälä 59, käsittelyjärjestys. Ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena. Avaan tästä keskustelun. Mainittakoon, että meidän henkilöstöjohtaja on sitten paikalla, jos tulee henkilöstökertomuksesta jotain kysyttävää. Myöskin Markku Hannonen on talossa ja huoneessa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten käsittelyjärjestys hyväksytään listan mukaisena. Seuraavaksi käydään yleiskeskustelu pykälien 60, tilinpäätös 23, 61, arviointikertomus 2023, pykälä 62, tietotilinpäätös 2023 ja pykälä 63, henkilöstökertomus 2023. Näistä kaikista 4 pykälästä yleiskeskustelu ja myöskin ryhmäpuheenvuorot. Ryhmäpuheenvuorot aloittaa kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sami Virtanen. Ole hyvä, Sami. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, vallitsevista helteisistä olosuhteista johtuen niin pyrin pitämään puheenvuoroni lyhyenä. Uskon, että meillä happi loppuu tämän illan aikana vielä moneen kertaan. Kuten tapanani on viime aikoina ollut tilinpäätöspuheenvuoroissani, niin en ole lähtenyt kertaamaan tilinpäätöksen yksityiskohtaisia lukuja. Meillä on erittäin hyvin valmisteltu tilinpäätös ja siihen liittyvät liiteasiakirjat, ja mä uskon, että meistä jokainen on sisälukutaitoinen ja olemme saaneet kokonaiskuvan taloudestamme ja toiminnastamme. Nostan puheenvuorossa esiin muutaman keskeisen huomion, jotka on mielestäni tärkeitä ennen kaikkea tulevia talousarvioprosesseja ajatellen. Jokainen meistä on huomannut ja lukenut, että vuoden 2023 tulos on erittäin hyvä niin meidän kaupunkiemon kannalta kuin koko konsernin osalta. Meidän on hyvä ymmärtää keskeiset tekijät tämän hyvän tuloksen takana, mutta myös löytää tilinpäätöksestä ja sen arvioinnista keskeisimmät haasteet tuleville vuosille.
Ensiksi haluan nostaa esiin koko organisaatiomme roolin poikkeuksellisen hyvän tuloksen takana, mukaan lukien poliittisen luottamushenkilöorganisaation. Kiitokset viranhaltijoille, lautakunnille, kaupunginvaltuustolle rohkeudesta avata viime keväänä ylijäämäinen talousarvio ja lähteä etsimään ratkaisua suunniteltua paremman ja suuremman ylijäämän aikaansaamiseksi. Poikkeuksellinen teko, niin kuin kaupunginjohtaja taisi tilinpäätöksen avauspuheenvuorossaan kirjoittaa, poikkeuksellinen teko, jonka vaikutukset ja hyödyt näkyvät meille tulevina vuosina. Vielä isompi kiitos vastuualueille siitä työstä, mitä viime vuonna on tehty toimintakatteemme parantamiseksi muutetun talousarvion pohjalta. Noin 11 miljoonaa muutettua talousarviota parempi tulos selittyy ennen kaikkea paremmalla toimintakatteella, sillä vain selvästi alle 20% vuosikatteen poikkeamasta suhteessa muutettuun talousarvioon syntyi verotulojen ja valtionosuuksien muutoksista. Loppu on parantuneen toimintakatteen ansiota. Toinen tärkeä seikka huomata ja ymmärtää tilinpäätöksestä on se, että hyvästä työstä huolimatta vastaavaan tulokseen emme tule pääsemään tulevina vuosina, emme edes päällä seisoen. Syynä tähän on poikkeuksellinen vuosi verotulojen kohdentumisen näkökulmasta, niin sanotut verohännät, jotka osaltaan vaikuttivat viime vuoteen kokonaisuudessaan noin 10–11 miljoonan euron verran. Syytä on myös tiedostaa, että valtionosuutemme tulee tippumaan vuodesta 2023. Suuruusluokka lähentelee noin 20 miljoonaa euroa. Tähän lukuun on syytä suhtautua äärimmäisellä kriittisyydellä, koska tiedämme kaikki, että valtionosuuksien lukemat tulee ja menee ja me yritämme pysyä perässä. Nämä tiedot kun yhdistelee, niin lopputulema on, että meidän on yhdessä jatkettava määrätietoista työtä toimintakatteen parantamiseksi, verotulojen kasvattamiseksi ja työttömyydestä aiheutuvien kulujen pienentämiseksi sekä investointiohjelman hallinnan suhteen. Henkilökohtaisesti tiedän organisaatiossamme ja sen palvelutuotannossa olevan monia kipupisteitä, joihin meihin tulisi olla mahdollisuuksia panostaa. Kohdennettuja ja harkittuja panostuksia tulee voida tehdä rohkeasti, mutta huomioiden taloutemme erittäin hankala kokonaiskuva tulevina vuosina. Panostusten tulee tukea strategisia tavoitteitamme ja niiden tulee johtaa toimintamme kehittymiseen toimintakatetta tukevasti. Tämä tarkoittaa, että tulevissa talousarvioprosesseissa meillä ei ole varaa avata toiveiden tynnyrin kantta. Meidän kokoisessa organisaatiossa ja ennen kaikkea viimevuotisen onnistumisen myötä kiitoksia jakaessa ei pitäisi alkaa yksilöimään kiitoksen saajia, mutta mielestäni äsken kollektiivisesti kiitin ja kehun jo koko organisaatiota, niin uskallan nostaa tässä yhteydessä esiin yhden erikseen mainittavan kiitoksen kohteen. Haluan antaa erityiskiitoksen meidän kaupunkikehityksen ja viestinnän yksikölle, kaupunginjohtajalle ja konserniyhtiöiden toimiville johdoille työstä kaupunkikonsernimme edunvalvonta- ja vaikuttamistyön eteen. Uskallan väittää, että yhdessä tehty suunnitelmallinen edunvalvontamme alkaa olemaan ihan maan kärkiluokkaa. Se kestää vertailun jopa meitä suurempien kaupunkien joukossa. Sitten lähden hetkeksi vähän vaarallisille vesille. Kaupunginhallituksen puheenjohtajan ei pitäisi roolissaan lähteä arvioimaan tarkastuslautakunnan toimintaa, mutta uskaltaudun siihen, koska tässä on selvästi kiitoksen paikka. Mielestäni tarkastuslautakunta on silloin onnistunut työssään, mikäli se arviointikertomuksessa onnistuu nostamaan esille niin onnistumiset kuin myös strategian toteuttamisen kannalta keskeiset kehittämiskohdat. Tässä yhteydessä haluan antaa tarkastuslautakunnalle ison kiitoksen kaupunkiorganisaatiomme kehitystä eteenpäin vievästä arviointikertomuksesta. Uskon vahvasti, että tämän kaltaisella arviointityylillä pääsemme paljon pidemmälle
ja parempiin tuloksiin kuin pelkkien virheiden tai epäonnistumisen listaamisella. Sellaisiakin nimittäin tulee vastaan, kun selailee muiden kuntien arviointikertomuksia. Kirja niissä on erittäin laaja. Arvoisa puheenjohtaja, näillä sanoilla toivotan oikein hyvää ja rakentavaa tilinpäätöskokousta meille kaikille. Kiitos Sami. Ja jatketaan ryhmäpuheenvuoroilla. Seuraava ryhmäpuheenvuoron pitäjä on Tiina Montonen. Tiina, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. On jälleen aika kurkistaa viime vuoteen ja toteutuneeseen talous- ja toimintatilanteeseen sekä kaupungin että kuntakonsernin osalta. Kaupungin talouden vuosi oli vaiherikas ja vaikeasti ennustettava, kuten saimme huomata. Tavoittelimme puskuria säästökuurin avulla kesken vuotta 2023, jotta selviäisimme tulevien vuosien taloushaasteista, mutta saimmekin sitä reilusti tavoiteltua enemmän. Säästökuurilla tavoiteltiin noin 16,5 miljoonan euron ylijäämää, joka lopulta kasvoi 28,2 miljoonaan. Tämän johdosta kaupungin taseeseen kertynyt ylijäämä on viime vuoden tilinpäätöksen jälkeen yli 44 miljoonaa ja konsernitaseen osalta yli 112 miljoonaa. Ylijäämien summat ovat huikeita, kun kuntataloutta ajattelee vuosia taaksepäin. Nyt talous on vahva sekä kunnassa että kuntakonsernissa, mikä on tietysti hyvä asia. Toivotaan silti, että talouden ennustettavuus tulee jatkossa paremmin hallittavaksi. Se on reilua kuntaa ja kuntalaisia ajatellen. Verotuloja kaupungille kertyi reilu 141 miljoonaa euroa. Valtionosuudet ovat puolestaan huolestuttavalla alenevalla suunnalla. Kaikesta ei pidä karsia ja siksi suuntaamme tässäkin asiassa myös katseitamme nykyhallituksen suuntaan. Tämäkin tulee voida sanoa. Valtio ja kunnat toimivat symbioosissa. Kun valtio ohjaa toimintaa, pitää myös riittävästä rahoituksesta pitää huolta. Kunnat tulee pitää elävinä ja elinvoimaisina. Talouteen vaikuttaa moni asia. Sen vuoksi on tärkeää seurata kaupungin ja kuntakonsernin lainamäärää. Molemmissa lainakanta on melko suuri asukasta kohden. Kaupungin lainat yli 6 000 euroa ja kuntakonsernissa reilut 9 000 euroa asukasta kohden. Kuten kotitalouksissa, myös kaupungin lainojen korkokulut ovat melkoisesti kasvaneet. Viime vuonna tapahtui toiminnassa monia muutoksia, joista yksi oli maahanmuuttajatyön supistuminen ja ulkoistustoimenpiteet. Viime vuonna alkoi myös tiivis valmistautuminen vuoden 2025 alussa tulevaan TE-uudistukseen. Uudistus tulee muuttamaan kuntien toimintaa. Tässäkin asiassa toiminnassa valtion rahoitus vähenee, vaikka näyttäisi siltä, että vaatimukset toiminnan järjestämiselle eivät merkittävästi vähene. Erityisen haastavan tilanteesta tekee se, että valtakunnalliseen tasoon verrattuna Kotkan työttömyysaste on huomattavan korkea. Työttömiä työnhakijoita oli viime vuoden lopussa 460 henkilöä enemmän kuin edellisen vuoden joulukuussa. Ja alle 25-vuotiaiden nuorisotyöttömyys on lisääntynyt. Nuorten työttömien osuus työttömistä oli jopa 11,5%. Mutta ehkä tästä TE-uudistuksesta viimeiseksi mieleen on hyvä jäädä se, että valmistelutyössä Kotkassa on tehty tämän toiminnan eteen hienoa työtä yhteistyössä monien toimijoiden kanssa. Odotukset ovat korkealla. Viime vuotta leimaa myös
akkuteollisuuden sijoittuminen alueellemme tai työ sen eteen tehtynä. Me tarvitsemme työpaikkoja ikävien menetysten jälkeen ja teollisten työpaikkojen saamista alueellemme on edistetty kyllä hartiavoimin. Kymenlaakso on väestötappioaluetta. Toivottavasti tämä tilanne saadaan muuttumaan. Valoa hiukan jo näkyy ja toivotaan, että kaikki hienot suunnitelmat toteutuvat. Mutta Kotkassa oli alle kouluikäisiä lapsia viime vuoden lopulla vain 2048. Lapset ja nuoret ovat meille rikkaus ja siksi meidän tulee panostaa lapsiperheisiin. Työ lapsiystävälliseksi kunnaksi pääsemiseksi jatkuu. Jos väestö ei kasva, ei talouskaan kasva ja tästä on hyvänä esimerkkinä ikääntyvä Japani. Kun tilanne työpaikkojen saamisen suhteen alueella näyttää valoisammalta, myös työvoimaa on löydyttävä. Ammatilliseen koulutukseen kohdistuvat leikkaukset eivät valitettavasti tule tukemaan kohtaanto-ongelman ratkeamista erityisen hyvin. Ja tässäkin on yksi edunvalvonnan paikka meidän aluettamme ajatellen. Tilinpäätös ja muutkin, henkilöstökertomukset ja muut, mitä tässä kohdassa voi käsitellä, sisältää kaiken kaikkiaan paljon tietoa. Myös arviointikertomuksessa pohditaan kaupungin toimintaa hienosti. Toimialoille ja kuntakonsernille asetettujen tavoitteiden osalta moneen tavoitteeseen on päästy. Toki mukana on asioita, joita ei ole pystytty toteuttamaan. Ja tässä kohtaa on syytä puhua nykyhetken ja tulevaisuuden investointihaasteista. Tiedämme, että investointitarpeita on paljon, ei pelkästään rakennusten korjauksia tai uudisrakentamista ajatellen. Myös katu- ja siltaomaisuuden korjausvelka on kasvussa ja tämän voimme kaikki todeta liikkuessamme Kotkan teillä. Myös ilmaston muuttuminen ennalta arvaamattomaan suuntaan vaikuttaa liikennereitteihin ja muuhun kunnossapitoon. Turvallisuuden vuoksi nämäkin asiat on saatava hoidettua. Tilinpäätöstiedot osoittavat, että Kotkan kaupungin ja kuntakonsernin toiminta on monipuolista ja kehittyvää. Erityisesti huomio kiinnittyy siihen, että yhteistyötä tehdään entistä enemmän monen tahon kanssa. Kuntakonsernin, hyvinvointialueen, muiden kuntien, yrittäjien ja järjestöjen sekä kuntalaisten kanssa yhteistyö on selvästi lisääntynyt. Näin saamme eri tahojen osaamisen ja näkökulmat parhaiten käyttöön. Hyvinvointialueisiin siirtyminen on tuottanut kunnallekin paljon työtä. Pikkuhiljaa alkaa selkiytymään kunnan ja hyvinvointialueen rajapintatyö. Molemmissa tehdään hyvinvoinnin ja terveyden eteen hienoa työtä. Vuoropuhelu ja yhteistyö tälläkin saralla on äärimmäisen tärkeää. Myös info kuntalaisille on tärkeää siitä, kuka hoitaa ja mitä. Edunvalvonnasta puhutaan tänä päivänä paljon. Pitää muistaa, että me kaikki kotkalaiset olemme edunvalvojia. Emme pelkästään omassa maassamme, vaan myös Euroopan tasolla. Meillä on mahtava mahdollisuus äänestää erilaisissa vapaissa vaaleissa. Eduskuntavaaleissa vuonna 2023 äänestysaktiivisuus Kotkassa oli 66,5%. Europarlamenttivaaleissa äänestysaktiivisuus on ollut valitettavan vähäistä. Europarlamentti päättää monille meillekin tärkeistä direktiiveistä, joita meidän on noudatettava sekä talouteen liittyvistä asioista. Rajaturvallisuus on puhuttanut paljon. Kotka sijaitsee vain noin 40 kilometrin päässä itäisen naapurimaamme rajasta. Käytetään ääntämme ja valvotaan etujamme myös tällä viikolla alkavissa eurovaaleissa. Toimialojen ja kuntakonsernin lista toteutuneista asioista
on todella hieno ja pitkä. Iloisena asiana pidän sitä, että vastuullisuus- ja turvallisuuskysymykset nousevat entistä enemmän esiin. Yhteinen kiitos tästä kaupungin ja kuntakonsernin henkilöstölle. Kiitos myös kaupunginjohtajalle, joka kiitteli kaikkia osapuolia hyvästä yhteistyöstä sekä ymmärryksestä ja yhtenäisestä tilannekuvasta. Tähän kiitokseen on helppo yhtyä. Kiitos siis luottamushenkilöille ja kaupungin johdalle hyvin toimineesta avoimesta yhteistyöstä. Kiitos Tiina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro, valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja kaikki muut kuulijat. Tänään meillä on tosiaan aihetta tyytyväisyyteen, ei pelkästään johtuen tästä vallitsevasta kauniista alkukesäisestä säästä, vaan ennen kaikkea siitä, että voidaan vahvistaa tänään viime vuoden tilinpäätös, jossa Kotka teki erinomaisen 28 miljoonan euron positiivisen tuloksen. Tästä meidän ryhmä haluaa esittää kiitoksensa ensisijaisesti kaupungin eri vastuualueille, jotka ylittivät taloudenpidossaan odotuksemme, mutta ansaitusti voimme myös taputtaa itseämme olalle päätöksentekijöinä, koska saimme viime vuonna tehtyä muutostalousarvio, joka osaltaan siivitti meitä tähän erinomaiseen tulokseen. Kuten myös kaupungin hallituksen puheenjohtaja Virtanen muistutti, niin myös minäkin siitä, miksi me se muutostalousarvio päätettiin tehdä. Ja syyhän tosiaan on se, että tulevat vuodet ovat taloudellisesti erittäin haastavia, mutta onneksi tämän vuoden jälkeen meillä on jälleen lisää puskuria taseessa. Ja näin ollen voimme hallitusti sopeuttaa tämän kaupungin talouden näihin hyvinvointialueuudistuksen jälkeisiin raameihin. Tiukka kulukuri ja priorisointi käyttötalouden puolella on jatkossakin pakollista, kun toimeenpanemme tätä hyvin paksuksi paisunutta investointilistaamme ja kuittaamme niistä yhä korkeampia vuosittaisia poistoja. Itse haluan kuitenkin uskoa siihen, että oikeista paikoista tehostamalla ja päättäväisyydellä on tässäkin kaupungissa mahdollisuus saavuttaa talouden pysyvämpi tasapainotila pitkällä aikajänteellä, samalla kuitenkin huolehtien niistä kaupunkilaisten kaikkein tärkeimmistä peruspalveluista ja vetovoimatekijöistämme. Etenkin jos tähän työhön saadaan tueksi vielä valtion suunnalta uudistus kuntien rahoitukseen ja ehkä ripaus onneakin meille investointirintamalla. Siksi haluankin tuoda myös esiin sen, että alkavassa talousarviovalmistelussa meidän ei pitäisi täysin ohittaa keskustelua mahdollisuudesta veroprosentin laskemiseen. Suomen reilusta 300 kunnasta yli 200 on matalampi tuloveroprosentti kuin Kotkassa. Tässä vuoden 2024 tilastossa oltaisiin päästy niin sanotusti puolenvälin paremmalle puolelle, jos veroprosenttimme olisi ollut puoli prosenttiyksikköä pienempi, joten pidetään tämäkin asia mielessämme. Kaupunkin konsernitilinpäätöksen puolella tulosta rasitti muutamien yhtiöiden negatiiviset tulokset. En olisi kuitenkaan tästä vielä liian huolissani. Ryhmämme luottaa konserniyhtiöiden johtoon ja heidän kykynsä tehdä tarvittavat päätökset liiketoiminnan menestyksen turvaamiseksi. Myös mahdolliset alaskirjaukset ovat vastuullista taloudenpitoa silloin, kun niille on aihetta.
Myös esimerkiksi tapahtumakeskus teki ensimmäisenä käytännössä puolikkaana toimintavuotenaan negatiivisen tuloksen, mikä omasta mielestäni on hyvin ymmärrettävää. Itse ainakin haluan antaa yhtiölle aikaa näyttää todelliset kykynsä, mutta toimintaa ja sen kehityssuuntaa tiukasti seuraten. Konsernin tuloksentekoa kannattelee etenkin meidän 2 tuottoisaa yhtiötä, eli Hamina-Kotka Satama ja Kotkan Energia. Hyvästä tulostasosta huolimatta meidän valtuutettujen on pidettävä mielessään se, että näistä yhtiöistä molemmat toimivat sellaisessa liiketoimintaympäristössä, jossa merkittävät investoinnit ovat elinedellytys näiden yhtiöiden kilpailukyvyn säilymiseksi myös tulevaisuudessa. Voittovarat ovat kaikkein tuottavimmassa käytössä, kun ne pidetään näissä yhtiöissä niin, että he voivat käyttää rahat tulevaisuusinvestointien toteuttamiseen, joten toivon, että tänä vuonna emme astu siihen helppoon ansaan, että lähdemme ottamaan näitä voittovaroja pois yhtiöistä kaupungin käyttötalouden pyörittämiseksi. Menestyvästä konsernista ja menestyvistä konserniyhtiöistä hyötyvät viime kädessä aina me kotkalaiset. Ensi vuonna on jälleen tulossa merkittäviä muutoksia, kun TE-uudistus astuu voimaan. Sen myötä rakentuvalla organisaatiolla on edessään suuri työ, kun katsoo kaupunkimme työllisyystilannetta. Tilinpäätöksestä voidaan lukea, että Kotkassa on tämän vuoden tammikuussa ollut noin 3200 työtöntä työnhakijaa, joka on noin 300 henkilöä enemmän kuin vuotta aikaisemmin. Uskallan sanoa, että tässä TE-uudistuksessa ja näiden uusien investointien houkuttelemisessa alueelle onnistuminen on jonkunlainen elinedellytys tälle kaupungille. Onneksi tätä valmistelua ja edunvalvontatyötä on tehty tässä kaupungissa erittäin ansiokkaasti. Kaikki me tiedämme, että esimerkiksi kaupungin tälle työllisyystilanteelle viime vuonna tapahtuneet Sunilan tehtaan lakkauttaminen, metsäteollisuuden laajempi laskusuhdanne ja sen myötä ahtaajien lomautukset olivat kovia iskuja. Onneksi kaupunkiorganisaatiomme oli hereillä ja etunojassa hakemassa valtiolta apua äkillisestä rakennemuutoksesta selviämiseen ja tässä myös onnistuimme. Vuoden 2023 henkilöstökertomukseen oli erittäin mukavaa tutustua johtuen sen visuaalisen ilmeen onnistuneesta päivityksestä. Muutoinkin tästä kertomuksesta välittyi positiivinen tunne siitä, että henkilöstöasiamme ovat isossa kuvassa hyvällä tolalla ja edelliseen vuoteen kehityssuunnat ovat olleet oikeita. Meidän on jatkossakin kuitenkin jatkettava työtä kaupungin houkuttelevuuden lisäämiseksi myös työnantajana, jotta pystymme pitämään kiinni näistä nykyisistä ammattilaisistamme sekä menestymään tulevissa kriittisissä rekrytoinneissa. Kaupungin henkilöstöä tulee eläköitymään paljon tulevina vuosina. Jatkuvaa parantamista kaivataan myös edelleen luonnollisesti työtapaturmien ja sairaslomapäivien vähentämiseksi. Viime vuoden menestystä pääsimme henkilöstön ja päätöksentekijöiden kesken juhlistamaan näissä megapileissä Satama-areenalla, jotka olivat omasta mielestäni hyvin onnistuneet. Tämä oli ansaittu huomion osoitus kaupungin työntekijöille hyvin tehdystä työstä. Ja näin päätöksentekijänä koen, että tämä oli hyvin käytetty raha. Se oli pieni ele meiltä heille, jotka oikeasti tässä kaupungissa hoitavat lapsemme, auraavat katumme, ylläpitävät kauniit puistomme ja monipuoliset liikuntapaikkamme. Ryhmämme kiittää myös tarkastuslautakuntaa tekemästään tärkeästä tarkastustyöstä sekä kaupunginhallitukselle esittämistä kysymyksistä. Tästä arviointikertomuksen liitteessä oli
valokoodeilla merkitty strategisten tavoitteiden mittareiden yhteenveto, jossa oli valitettavan paljon punaista, mutta myös keltaista väriä. Tämä tuo mielestäni hyvin esiin sen, että kuinka tärkeää, mutta samalla haastavaa näiden strategisten tavoitteiden asettaminen on, koska tämä keltainen väri kyseisessä asiakirjassa merkitsi sitä, että ei oltu pystytty arvioimaan sitä, oliko strateginen tavoite saavutettu vai ei. Vielä kerran varmuuden vuoksi kiitokset kaikille tilinpäätöstyöhön osallistuneille henkilöille sekä kaupungin koko henkilöstölle viime vuoden hyvin tehdystä työstä. Kokoomus RKP:n valtuustoryhmä hyväksyy tilinpäätöksen liitteineen, arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen ja henkilöstökertomuksen sekä puoltaa vastuuvapauksien myöntämistä. Kiitos. Kiitos Riina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on perussuomalaisten ryhmäpuheenvuoro. Kumpi on valmistellut? Arttu Petteri, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Vuosi 2023 oli Kotkan kaupungilta taloudellisesti onnistunut, kun varsinkin mietitään lähtökohtia, haasteita ja muutoksia kaupungin organisaatiossa. Lisäksi vuonna 2023 toteutettu säästöohjelma oli oikea ja sekä rohkea ratkaisu. Kaupungin vuoden 2023 tulos kertoo vastuullisesta ja tehokkaasta taloudenpidosta, josta meidän on syytä olla ylpeitä. Vaikkakin vuosi 2023 olikin onnistunut, emme saa unohtaa tulevia haasteita. Maailmanpoliittinen tilanne on edelleen epävarma ja voi tuoda mukanaan ennakoimattomia haasteita myös Kotkan kaupungin ja sen konsernin taloudelle. Siksi onkin tärkeää, että olemme varautuneet ja jatkamme pitkäjänteistä talouden suunnittelua ja riskien hallintaa. Tilinpäätöksessä on nostettu esille Kymenlaakson maakunnan suuri väestötappio sekä määrällisesti että suhteellisesti. Tämä on merkittävä haaste, joka koskettaa kaikkia Kymenlaakson kuntia. Väestötappio vaikuttaa suoraan kuntien elinvoimaan ja talouteen, ja siksi meidän on yhdessä pyrittävä löytämään keinoja tämän kehityksen kääntämiseksi. Kotkan Haminan seudun kehittämisyhtiö Cursor on tehnyt erinomaista työtä edistäessään investointien saamista alueelle. Heidän panostuksensa on ollut merkittävä tekijä alueen kehittämisessä ja vetovoiman lisäämisessä. Ryhmämme haluaa esittää Cursorille kiitoksen heidän arvokkaasta työpanoksestaan. Henkilöstökertomus nostaa esille tärkeitä asioita, joita emme voi sivuuttaa. Kaupunki ei pysty kilpailemaan palkalla yksityisen sektorin kanssa, ja siksi meidän on keskityttävä muihin keinoihin houkutelleksamme ja pitääksemme osaavat työntekijät. Rekrytointi on ollut haasteellista ja hakijamäärät ovat alhaisia. Tämä tilanne on kuormittanut työntekijöitä, ja mikä voi johtaa edelleen lisääntyneisiin sairaspoissaoloihin. Siksi onkin tärkeää, että jatkamme työntekijöistä välittävien työhyvinvointitoimien kehittämistä ja toteuttamista. On hienoa, että Kotkan kaupunki palkittiin liikuttavin työpaikka 2023 palkinnolla. Tämä tunnustus kertoo siitä, että olemme oikealla tiellä, mutta työtä on jatkettava. Meidän on varmistettava, että Kotka on houkutteleva työnantaja, jotta voimme turvata palvelujen jatkuvuuden ja laadun myös tulevaisuudessa. Tietotilinpäätöksessä käy ilmi, että kaupunki suhtautuu vakavasti tietojen hallintaan ja sen merkitys korostuu nykyisessä maailmanpoliittisessa tilanteessa. On tärkeää harjoitella, lisätä tietoisuutta kyberturvallisuudesta ja varautua. Tarkastuslautakunta on tehnyt hyvää ja merkittävää työtä laadittaessa arviointikertomusta vuodelta 2023. Arviointikertomuksessa nostettuihin havaintoihin, varsinkin lautakuntakohtaisiin, on jokaisen lautakunnan syytä keskittää huomiota oman lautakunnan työskennelyssä.
Saamme kuullakin tarkastuslautakunnan puheenjohtajan Ilari van der Steenin tarkemman puheenvuoron arviointikertomuksesta, johon kehoitankin jokaista tarkalla korvalla kuuntelemaan. Perussuomalaisten valtuustoryhmä tulee hyväksymään tilinpäätöksen, arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen ja henkilöstökertomuksen. Lopuksi haluan ryhmämme puolesta kiittää kaikkia kaupungin viranhaltijoita, työntekijöitä ja luottamushenkilöitä heidän arvokkaastaan työstään ja panoksestaan kaupunkimme hyväksi. Teidän työnne ansiosta voimme katsoa tulevaisuuteen luottavaisina, vaikka edessä onkin haasteita. Kiitos. Kiitos Arttu-Petteri. Seuraava ryhmäpuheenvuoro Vasemmistoliitto ja valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, yleisö. Tässä on sanottukin näitä lukuja, eli viime tilikausi oli 28 miljoonaa ylijäämäinen ja kumulatiivista ylijäämää 44 miljoonaa. Jos muistelen, aloitin 2017 valtuutettuna ja 2016 tilinpäätös oli 48 miljoonaa alijäämäinen, niin muutos on 7 vuodessa tai 7 vuodessa niin yli 90 miljoonaa plussaa. Niin siinä on tietysti merkittävä nousu ja syitäkin tietysti monia, ja yksi merkittävä, että omaisuuttakin myytiin aika railakkaasti kaupungista pois. Joka tapauksessa ihan suomalaisella kuntakentällä niin ei näitä nyt joka pitäjässä tällaisia 7 vuoden muutoksia ylijäämäpuolella ole, että siinä mielessä varmasti voi jokainen olla ihan aidostikin tyytyväinen, että tällainen muutos on tapahtunut tämän 7 vuoden aikana. No, tässä on edellisissäkin puheenvuoroissa hieman sivuttu sitä, että ei ole syytä kuitenkaan suureen juhlaan, ja kyllähän se tosiasia on, että vastuualueillemme mennyt viesti jo viime vuonna ja varmasti myös tänä kuluvana vuonna on se, että aina vain pitäisi sopeuttaa ja tehostaa lisää sitä toimintaa, ja ei ainakaan ole syytä odottaa mitään lisäpanostuksia, korkeintaan ehkä sitten se, että pidetään se toiminnan rahoitus samalla tasolla. No, kaikki ymmärtää, että inflaatio kun nakertaa ostovoimaa ja vie hintoja ylös, niin silloin se tarkoittaa siinä toiminnassa, että jos rahoitus pysyy euromääräisesti samana, niin sitten siitä toiminnasta kuitenkin pikkuhiljaa leikataan ja säästetään. Sinänsä tässä tarina on ihan sama ollut siitä vuodesta 2017, että on aika erikoista mielestäni, että yritin löytää sellaista tilinpäätöstä omalta valtuustouraltani, että olisi tilinpäätös ollut huonompi ja heikompi kuin edellisenä syksynä tehty talousarvio. Ja en nyt ainakaan äkkiseltään sieltä 18 tähän päivään katoin, niin löytänyt ainuttakaan. Eli tilinpäätös on aina ollut positiivinen verrattuna siihen, mitä on ennakoitu ja odotettu. Ja toisaalta sama laulu joka ikinen vuosi, että tulossa on haasteelliset, vaikeat vuodet, yhtään ei ole vara satsata mihinkään, että pitää varautua tulevaan. Ja kyllä ihan niin kuin kuntalaisena ajattelen, että joskus voi olla vaikea ymmärtää, että no kuinka monta vuotta pitää tulla positiivisia tuloksia talousarvioon verrattuna, kuinka monta miljoonaa kumulatiivista ylijäämää, pitääkö olla 100 miljoonaa, 200, miljardi, kuinka paljon, että voisi tulla jotain lisäpanostuksia sinne kuntalaisten palveluihin. Eikä vaan niin, että toimintaa järjestetään uudestaan, tehostetaan tai sitten sopeutetaan ja leikataan. Aika pitkälti ne lisäpanostukset ovat olleet sitten hankerahoituksella järjestettyjä, eikä kunnan omia lisäresursointeja. Ja yksi sellainen toistuva trendi siellä oli, että meillä on vastuualueita, joissa on aika monta vuotta jo nyt niin näkynyt sellainen trendi, että sinne on tavallaan alibudjetoitu siinä mielessä, että on odotettu heikompaa tulosta, sitten on tullutkin parempi, ja siinä heikommassa on ollut leikkauksia, jotka sitten itse asiassa olisi ollut vara olla tekemättäkin, ja silti oltaisiin saatu säästötavoitteiden mukainen tulos. Ja tämä on vähän huolestuttava piirre, jos me heikennämme meidän kunnan palveluja silloin, kun niihin ei olisi aivan äärimmäinen pakko ja tarve.
kun pitää kuitenkin muistaa, että jos meillä joku tehtävä on kuntana, niin se kuitenkin ensisijaisesti on tuottaa palveluja kuntalaisille. Eikä Suomessa olisi yhtään ainutta kuntaa, jos ei joskus olisi ajateltu, että tämä on se organisaatiotapa, millä välttämättömät palvelut on järkevä järjestää. Ja talous ei voi olla se numero ykkösasia, vaan talous on vain väline ja niiden kuntalaisille järjestettävien palvelujen mahdollistaja. Ja sen takia minä penäänkin tässä jo ensi syksyä varten hieman rohkeutta sinne talousarvioon ja jo nyt kesällä, kun toimialat ja vastuualueet suunnittelevat, että ei ainakaan leikattaisi, jos ei ole aivan välttämätön tarve, ja sopeutettaisi. Ja tuossa, mihin meidän sitten tulisi satsata, niin meillä on äärimmäisen hyvä kaupunkistrategia, jossa on oppiva ja yrittävä, upean elinympäristö ja yhteinen Kotka. Nyt tuntuu, että panostamme talouteen, mutta nämä 3 asiaa jatkuvasti jää aliresursoiduksi. Siinä tilinpäätöksessä, joka muuten on aivan loistavasti laadittu, se on paljon hienompi ja parempi ja selkeämpi lukea kuin ne ensimmäiset tilinpäätökset, joita luin, niin sieltä löytyy myös niitä mittareita, miten monella vastuualueella ei olla päästy niihin strategisiin tavoitteisiin. Ja aika monessa valitettavasti on kysymys siitä, että ei ole tarpeellisia resursseja toteuttaa sitä strategista tavoitetta. Ja tämän se kuitenkin pitäisi olla meidän ensisijainen tähtäin, että toteutamme niitä strategian tavoitteita niissä rajoissa, minkä talous sallii. Kaupunginjohtaja itsekin tilinpäätöksen esipuheessa toteaa, että tämän tuloksen avulla voimme aidosti satsata pito- ja vetovoimaan ja tarjota tai toimia elinvoiman rakentajana. Ja toivon todella, että tämä viesti menee ihan sinne jokaiselle vastuualueelle. Siellä sanottiin, että voimme aidosti satsata. Ja se, että mihin ne pitäisi satsata, niin meillä on hyvä strategia, hyvät mittarit, hyvät tavoitteet, aivan selkeät ohjeet siitä, mihin ne satsaukset pitäisi laittaa. Ja vielä semmoinen kommentti, kun kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossa mainittiin investointien välttämättömyydestä konserniyhtiöille, niin kyllä ne merkittävät investoinnit ovat elinehto myös niille kuntalaisten palveluille. Eli ei meillä olla kunnassakaan investoitu kouluihin tai muihin peruspalveluihin ihan niin kuin turhan päiten, vaan ne ovat elinehto sille, että ne palvelut voidaan asianmukaisesti siellä järjestää. Myös Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittää, että valtuusto hyväksyy tilinpäätöksen 2023 ja myöntää vastuuvapauden asianomaisille tilikaudelta 2023. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava ryhmäpuheenvuoro, vihreiden ryhmän valtuutettu Kriinari. Leena, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat, puhun omalla suullani, mutta osittain Tommin sanoilla. Nyt käsiteltävänä oleva tilinpäätös on tietysti hyvä, koska se on ylijäämäinen. Kuten tiedämme, tiukkoja aikoja on tulossa ja on hyvä, että niihin valmistaudutaan. Vihreä valtuustoryhmä haluaa myös erityisesti kiittää tarkastuslautakuntaa arviointikertomuksesta, joka on selkeä ja havainnollinen ja jossa lautakunta on tehnyt mielestämme hyviä poimintoja. Myös me vihreät ihmettelemme, minne on unohtunut kaupunkimme valttikortit, monimuotoinen luonto, puhdas ympäristö ja vesistö sekä kauniit puistot. Strategisista tavoitteista on toteutunut vain 20, eikä ilmastovahtia ole saatu toimimaan, vaikka tarkastuslautakunta on huomauttanut siitä toistamiseen. Ihmetystä herättää myös se, että meilläkin mainostetaan tiedolla johtamista, mutta rakentamiskiimassa se unohtuu. Me olemme rakentamassa ylisuurta koulua Karhulaan
vaikka konsultitkin suosittelivat ylimmän kerroksen pois jättämistä. Investoinnit seiniin ovat olleet yliampuvia ja kuitenkin meidän uimahallimme, urheilutalomme ja kirjastomme ovat oikeastaan jo nyt saattohoitovaiheessa. Lisäksi meillä on kasvanut infravelka. Jos perusinfrasta ei pidetä huolta, niin pian ollaan pulassa. Viemärien ja teiden hajoamisesta on jo esimerkkejä. Vihreiden mielestä seiniin panostamisen sijaan kannattaisi panostaa seinien sisälle. Meidän henkilöstöpuolellamme siinä on ilmeisesti onnistuttu ainakin esihenkilöiden suhteen hyvin, sillä lähes 90% heistä suosittelisi työpaikkaansa tuttavilleen. Myös sairauspoissaolot ovat vähentyneet, vaikka tavoitetta ei ihan saavutettukaan. Henkilöstökertomuksesta käy myös ilmi, että meillä näkyy inhimillisyys, välittäminen ja toisista huolehtiminen. Ja ne ovat varmasti tärkeä osa henkilöstön veto- ja pitovoimaa myös tulevaisuudessa. Kun oppilasmäärä on koko ajan vähenemässä, pitäisi siitä säästyvä raha käyttää oppilaiden tukitoimiin, pienempiin luokkakokoihin sekä maksuttomaan toiseen asteeseen. Vihreä valtuustoryhmä hyväksyy osaltaan vuoden 2023 tilinpäätöksen, tilintarkastuskertomuksen, arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen sekä henkilöstökertomuksen. Kiitos. Kiitos Leena. Seuraava ryhmäpuheenvuoro KD:n valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki te kuulijat. Kiitos selkeästä tilinpäätöksestä kaikille asianosaisilla. Tilikauden tulos plus 28 miljoonaa ja kaupungin tase plus 44 miljoonaa, kumulatiivisesti ylijäämäinen, ei huono. Näitos kaupunginjohtajalle hyvästä taaksepäin nykytilanteeseen ja tulevaisuuteen peilaavasta monipuolisesta katsauksesta. Näitä katsauksia on aina mukava lukea. Siinä käy myös hyvin ilmi ennustettavuuden vaikeus sekä hyvässä että pahassa. Ja kiitos tosiaan myös tarkastuslautakunnalle. Näkökulma on minulla tänään Kotkan kaupungin konsernirakenteesta, Kotkan kaupungin tytäryhtiöistä asiaa. Mielenkiintoinen seikka, mitä täällä ei varmaan minun aikana on mainittu, on Kotkan Golf-osakeyhtiö. Kotkan osuus siinä on peräti 28%. Yhtiön omistajina ovat yksityiset henkilöt, lisäksi yritykset Kymen Golf sekä tosiaan Kotkan kaupunki. Ja toimialana on hallita Kotkan kaupungilta vuokrattavaa golfiin sekä yleensä liikuntatarkoituksiin varattua aluetta sekä alueelle rakennettuja rakennuksia ja laitteita. Ja liikevaihto siellä oli vuonna 2021 noin 750 000 euroa. Tämä ei kyllä tuolta tilinpäätöskirjasta mitenkään näy. Mutta Kotkan Golf on selvästi vetovoimatekijä Kotkalle. En muuten harrasta golfia, mutta ehkä sieltä tulee kutsu tämän jälkeen. Cursor Oy, 86,4% Kotkan omistusosuus. Muille kunnille ja omistajatahoille sanoisin hanakammin mukaan yhteiseen kehitystyöhön. Cursoriin kannattaa panostaa. Maretarium. Toiminnan painopisteet suunnitelmavuosina 24-25, panostaminen ympärivuotisuuteen ja näin tuetaan Kotkan menestystä ympärivuotisena matkailukaupunkina. Kaikki kaupungit on Kotkassa, tai siis Suomessa, kivoja kesäkaupunkia, varsinkin Kotka, mutta tehdään tästä myös ympärivuotinen matkailukaupunki. Kävijämäärä akvaariossa, tai siis ei akvaarion sisällä, vaan siellä Maretariumissa, 34 081, eli nousua vuosiin 21-22. Koronavuosista selvitty hyvin. Kymenlaakson orkesteri Oy. Tavoite heillä oli yhteensä noin 50 konserttia sekä yli 100 jalkautumista yleisötyötoimenpidettä. Toteuma.
52 orkesterikonserttia, 2 kamarimusiikkikonserttia, 18 päiväkotivierailua, 137 tilaisuutta koululaisille, 41 laitos- ja työpaikkavierailua sekä 13 ulkoilma- ja ilmaiskonserttia, yhteensä 209 yleisötyötilaisuutta. Orkesteri tarjoaa, ajatelkaa, Suomen laajimman kohderyhmille maksuttoman hyvinvointiohjelman päiväkodeille, kouluille ja vanhusten palvelulaitoksille vuosittaisine pienryhmien vierailukonsertteineen. Yleisömäärät ovat kasvussa. Koronapandemia edeltävä taso on saavutettu. Taloudellisesti tuli tappiota, joka ei ole yllätys. Kysymys kuuluu, halutaanko orkesterin toiminta turvata jatkossakin? Tavoite oli 2 liikeyritystä jollain tavoin mukaan, ei toteutunut liikeyritysten osalta. Voisikohan Kursor auttaa tässä jotenkin? Ja kouvolalaiset, jos olette linjoilla, niin muistakaahan nyt Kymenlaakson orkesteri. Ja Satama-areena, Kotkan kaupungin tuki areenalle on elintärkeä. Satama-areena avautui siis elokuussa 2023 ja ensimmäisen 4,5 toimintakuukauden aikana tilaisuuksia siellä oli yhteensä 91 ja 70 000 kävijää. Ei huono. Kotkan Energia, Kymen Vesi ja Kymenlaakson Vesi, Hamina Kotka Satama, Kymijoen Ravintopalvelut Oy ovat ratkaisevassa asemassa, arvatkaa missä. Tämä tuli siellä moneen kertaan, huoltovarmuuden suhteen. Niillä on suuri strateginen merkitys. Kotkan Energialla on toimittu ja kehitetty asioita vastuullisesti, kannattavuus on erinomaisella tasolla ja rahoitustilanne hyvä. Summa summarum on siis lupa odottaa myös jatkossa hyvää tulosta ja tuloutusta Kotkan kaupungille, eikö vaan? Ainakin jotkut täällä on samaa mieltä. Kymen Vesi, tärkeä. Kestävä saneeraustaso on noin 1% verkoston kokonaispituudesta, eli 5 kilsaa vuosi. Harmittavasti taloudellisen tilanteen johdosta tavoitteesta jäätiin toteamaan oli 3,3 kilometriä. Eli täällä viitattiin just tähän, että nämä vesiputketkin ja laitokset pitää kunnossa. Ja teollisuuden vedenhankinta tarpeisiin vastataan varautumalla lisäveden hankintaan Kymijoesta. Itse olen koko lapsuuteni juonut Kymijoen vettä, täällä lienee jotain muitakin. Ja voidaan jälkikäteen sanoa, että mikä ei tappanut, se vahvisti. Tietoturvallisuuden tasoa kehitetään ja tämä oikeasti leikkinä, mutta tietoturvallisuuden taso elintärkeä. Tietomurrot, kuten saamme lukea lähes päivittäin lehdistä, on hälyttävästi lisääntyneet. Hamina Kotka Satama. Yhtiöllä on valtakunnallisesti strateginen merkitys Suomen huoltovarmuuden ylläpidossa. Suomen suurimpana yleissatamana. Kaupungille hatunnosto hyvästä yhteistyöstä ollaan lainoitettu, kun lainaa on sinne tarvittu. Ja sitten lainaus lähes lopussa ollaan jo. Samalla kun ollaan tyytyväisiä Kotkan kaupungin säästöihin ja niistä kertyviin puskureihin, täytyy huolella tarkastella säästöjen hyötyjä ja haittoja kuntalaisten palveluiden näkökulmasta. Kuntalaisten palveluiden näkökulmasta. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä on valmis hyväksymään tämän vuoden 2023 tilinpäätöskokonaisuuden. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja viimeinen ryhmäpuheenvuoro keskustaryhmältä ja valtuutettu Saikkonen. Sanna, ole hyvä. Nyt. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja läsnäolijat. Valtuusto on tänään hyväksymässä poikkeuksellisen hyvin onnistuneen vuoden 2023 tilinpäätöksen. Tähän tulokseen pääseminen osaltaan vaati keväällä tehdyn muutetun talousarvion, jossa haettiin säästöjä kuluneelle vuodelle. Talousarviota lähdettiin viilaamaan juustohöylällä, tavoitteena 3% toimintakulusäästöt. Kaupungin johtaja on kiitellyt kaikkia tästä prosessista ja siihen on helppo yhtyä. Säästöjä saatiin eurona paperille, mutta pohdittavaksi jäi, miten tämä juustohöylä leikkaaminen vaikutti ja vaikuttaa kuntalaisten arkisissa palveluissa taikka työntekijöiden arjessa. Höylä kun ei leikannut ihan 3% kaikilta. Esimerkiksi yksityisteiden kunnossapitoavustusten leikkaaminen 100% tuntui 100% yksityisteitä käyttävillä. Onneksi tämä virhe korjattiin
seuraavalle vuodelle. Kaupunkimme henkilöstö mahdollisti omalta osaltaan ja omalla sitoutumisellaan tämän ylijäämäisen tuloksen. Haluankin ensimmäisenä kiittää virkamiehiä ja jokaista kaupungin työntekijää tästä panoksesta. Työ ei varmasti ole aina helppoa. Työntekijät ovatkin kaupunkimme tärkein voimavara. Vuoden 2023 henkilöstökertomuksessa korostetaan työnantajakuvan nostamisen näkyväksi olevan erittäin ajankohtainen asia. Lisäksi siinä todetaan, että meidän on vaalittava sitä hyvää työnantajakuvaa, mikä Kotkan kaupungilla jo on, ja samalla kehittyä entistä paremmaksi ja kehitettävä uusia toimivia keinoja houkutella työnhakijoita. Tähän on helppo yhtyä. Kotkan kaupungin järjestämä henkilöstöjuhla toi osaltaan positiivista pöhinää. Vaikka nämä juhlat ehdittiin jo julkisuudessa nimittämään megabileiksi, niin eivät ne nyt pelkkää piletystä olleet. Hyvään työnantajakuvaan kuuluu myös yhdessä iloitseminen silloin, kun siihen on aihetta. Juhlan aihetta oli myös kuluneena keväänä, kun Kotkan kaupunki palkittiin Kymenlaakson urheilukallassa palkinnolla vuoden 2023 liikuttavin työpaikka. Kaikki tämä nostaa työnantajakuvaamme positiiviseen suuntaan. Henkilöstökertomuksessa oli myös ilo lukea lisä- ja ylitöiden laskeneen viime vuoden tasosta ja että kaupungin henkilöstön sairauspoissaolot ovat vähentyneet. Joskin strategian mukaisesta tavoitteesta vielä vähän jäätiin. Jotain petrattavaa siis ensi vuodellekin. Samaan aikaan täytyy olla huolissaan Kotkan työttömyysasteen noususta vuoden takaisesta. Työttömyysaste oli joulukuussa 15,4% ja näin ollen Suomen korkeimpia. Tässä tilastossa emme haluaisi olla kärjessä. Myös suuri pitkäaikaistyöttömyys ja työvoiman kohtaanto ovat ongelmia täällä. Nämä ovat meille haasteita, joihin täytyy tarttua määrätietoisesti. Tarpeetontahan lienee edes mainita, että työttömät ei ole mikään meistä muista erillinen laji, vaan tavallisia kotkalaisia, niin kuin mekin tässä valtuustosalissa. TE-uudistus nähdään uhkakuvana ja haasteena kuntataloudelle, mutta nähkäämme se enemmän mahdollisuutena. Toivotaan työrauhaa ja toimivia ratkaisuja, jotta ollaan vuodenvaihteessa valmiina. Ja vaikka nyt ei Haminan valtuustosalissa ollakaan, niin pakko jakaa vielä yhteinen ilo Etelä-Kymenlaaksoa koskien Googlen laajennusta. Se vilkastuttaa myös Kotkan elinkeinoelämää. Isoja investointeja odotamme myös Kotkaan. Näiden merkitys on valtava ja toteutuessaan lisäävät alueen elinvoimaa merkittävästi. Aika näyttää, mitkä näistä investoinneista toteutuu. Kiitämme luottamushenkilöitä yhteistyöstä näiden investointien kotiuttamiseksi tehtyjen päätösten hyväksymisessä. Ja vetoamme myös luottamushenkilöihin tekemään sitä tärkeää vaikuttamistyötä sen eteen, että meriliikenteen väylämaksuja ei palauteta eikä heikennetä jo tätä entuudestaan haastavaa tilannetta Itä-Suomessa ja Hamina-Kotka-satamalle. Myös Kotkan kaupunki on tehnyt isoja investointeja viime vuosina. Ja isoja investointeja olisi edessä myös seuraavina vuosina. On syytä esittää huoli suhteellisen velkaantuneisuuden lisääntymisestä. Suhteellinen velkaantuneisuus oli vuonna 2022 70%, mutta viime vuonna tunnusluku kasvoi 151,7%. Samalla lainojen määrä per asukas nousi 5 285 eurosta yli 6 000 euroon. Kotka ja kotkalaiset tarvitsevat kouluja, liikunta- ja kulttuuripaikkoja, mutta on muistettava, että kaupungin varat riittävät korkeintaan siihen, mitä tarvitsemme, ei aina siihen, mitä haluamme. Investointihankkeiden suunnittelu ja projektinhallinta on tehtävä huolella, sillä meillä ei ole varaa jatkuviin budjetin ylityksiin ja kaupungin lainamäärän kasvuun. Viime vuonna toteutui myös paljon parjattu sote-uudistus. KYM-sote toteutti vielä olemassaolonsa aikanaan palkkojen harmonisoinnin. Jälkikäteen voidaan ajatella ennakoinnin osuneen omaan nilkkaan täällä Kymenlaaksossa, niin kuin hyvin tiedämme. Mutta sote-uudistus on kuitenkin vasta startannut ja muutoksia tulee varmasti vielä matkan varrella. Tavallisen kotkalaisen näkökulmasta sillä ei liene mitään väliä, kuka sote-kustannukset hoitaa. Kuntien alla homma ei ainakaan olisi enää toiminut. Nimittäin päätöksiä tehdessä täytyisikin keskiössä olla se tavallinen kotkalainen.
Samalla kun vedetään kukkaroa kireemmälle, niin täytyy muistaa, että emme voi säästää Kotkaa hengiltä. Kaupunkilaiset tarvitsevat laadukasta varhaiskasvatusta, opetusta, turvallisen ja vehreän ympäristön, toimivan infran, vapaa-ajan harrastuksia, liikuntaa ja kulttuuria. Kotkan väkiluvun jälleen laskiessa veto- ja etenkin pitovoima on entistä tärkeämpää. Nimittäin viime viikolla uutisoitiin syntyvyyden jälleen laskeneen. Valitettavasti meillä täällä Kymenlaaksossa oli viime vuonna maan matalin syntyvyys. Syntyvyyteen on kuntotasolla vaikea vaikuttaa, eikä siihen ollut tuolla valtion johdossakaan taannoin kovin hyvä idea kannustaa synnytystalkoisiin. Mutta se, mitä me voidaan kaupunkina tehdä, on luoda asuinympäristö, palvelut, ihmisten kotipaikka sellaiseksi, joka rohkaisee kasvattamaan perhettä ja kasvattamaan perhe Kotkassa. Viimeisenä keskustan valtuustoryhmä haluaa kiittää arviointilautakuntaa erinomaisesta arviointikertomuksesta 2023. Toivottavasti jokainen virkamies ottaa arviointikertomuksen käteensä ja lukee sen suurella ajatuksella miettiessään kaupunkimme strategiaa ja seuraavaa talousarviota ja miten strategiamme on toteutunut. Etenkin arviointikertomuksen lopussa esitetyt kysymykset ovat merkityksellisiä. Niihin kysymyksiin velvoitetaan kaupunginhallitus vastaamaan, ja niitä kysymyksiä ja niiden merkitystä tulee jokaisen luottamushenkilönkin pohtia. Keskustan valtuustoryhmä hyväksyy vuoden 2023 tilinpäätöksen, arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen ja henkilöstökertomuksen ja puoltaa vastuuvapauden myöntämistä. Kiitos Sanna. Yleiskeskustelu näiden pykälien kohdalta jatkuu, mutta ei ole yhtään pyydettyjä puheenvuoroja, joten mennään pykäläkohtaiseen käsittelyyn. Otetaan ensin käsittelyyn pykälä 60, tilinpäätös 2023, ja ehdotuksessa kuuluu, että kaupunginhallitus kaupungin valtuusto päättää käsitellä tilikauden 23 tuloksen 28 116 528 euroa ja 28 senttiä seuraavasti. 1. Tuloutetaan opintokeskus Karhun peruskorjaukseen poistoeuroa 113 264 euroa 40 senttiä. Ja 2. Siirretään tilikauden ylijäämä 28 229 793 euroa ja 28 senttiä tilikauden yli- ja alijäämätilille. Ja tarkastuslautakunnan ehdotus. Tarkastuslautakunta esittää, että valtuusto hyväksyy vuoden 2023 tilinpäätöksen, myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville virkailijoille, viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.2023. Avaan keskustelun. Valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, täällä pientä hämmennystä täällä salissa, kun meillä ei ollut mahdollisuutta tuossa ryhmäpuheenvuorojen aikana varata niitä puheenvuoroja. Ja sitten yhtäkkiä todettiinkin, että puheenvuoroja ei tullut. Ja sen takia meitä on nyt varmaan täällä useampi, jotka haluaa sanoa muutaman sanan näistä kaikista. Samalla tavalla, jotenka sopiiko puheenjohtajalle, että se sopii käytässä ensimmäisen, eli tämän tilinpäätöksen kohdalla? 2 vaihtoehtoa, joko nyt sanot niistä kaikista tai sitot jokaisen pykälän kohdalla lyhyen puheenvuoron. Tämä oli vinkki, lyhyen puheenvuoron. No niin, eli aloitan nyt alusta, se 3 minuuttia alkaa nyt. Mutta voi olla, että niitä tulee lisää. Ihan ensinnäkin samalla tavalla kuin edelliset puheenvuoron pitäjät, kiitän kaupungin henkilöstöä, mutta kiitän myöskin tätä valtuustoa, koska ilman näitä päätöksiä ei tämä tilinpäätös olisi tämän näköinen. Itse olen ollut tässä salissa 24 vuotta ja sitä ennen kaupungin työntekijänä myöskin. Ja vähän kun Minna Uusitalo tuossa raportissa aloitti, että kun yhä edelleen toistuvasti sopeutamme, niin minä en muista yhtään vuotta, milloin ei olisi ollut semmoinen määräys, että tulee sopeuttaa ja vähentää kuluja ja tiukentaa taloutta. Jotenka jossain kohtaa varmaankin semmoinen pää vetävän käteen olo tulee, ja toivottavasti se tulee tässä mahdollisimman pian, että päästään siihen enemmänkin kehittämisnäkökulmaan pelkästään. Meillä oli suuri epävarmuus, kun sote-uudistusta tehtiin
kaikilla tässä salissa, mutta varmaan myöskin eduskuntasalissa, miten käy kuntien. Epävarmuus jatkuu yhä edelleen, koska valtionosuudet muuttuivat niin merkittävästi, niin kuin huomataan tässä Kotkankin kohdalla. Ja kun katsoin niitä seuraavan vuoden valtionosuuksia, niin epävarmuus jatkuu, sillä siellä on tulossa aika paljon miinuksia. Mutta hyvä oli tietysti se, että koronan aikana pystyttiin satsaamaan kuntiin, joten se auttoi sitä hyppyä hieman tästä muutoksesta yli, kun saatiin sitä tasapainotusta. Mutta kun kunnat hakee sitä uutta roolia, niin kuin Kotkakin, niin työpaikkojen määrä, uusien yritysten määrä, joka Kotkassa on ilahduttavasti nyt kasvanut, tulevat olemaan ne merkittävät kohdat, jonka kautta myöskin yritykset, mutta erityisesti siellä työtä tekevät maksavat verotuloja kaupungille, jonka varassa itse asiassa kaupungin palvelut ja kaikki toiminnot pääasiassa toiminnat suoritetaan. Siitä syystä suhtautuminen TE-uudistukseen, niin kuin täällä joku jo totesi, pitää nähdä mahdollisuutena, sillä nyt meidän kuntalaisten varhaiskasvatuksesta sinne ihan yrityksiin koulutuksen saaneen jälkeen on se meidän tehtävä. Ja muistettava, että TE-uudistus on työllisyyttä, mutta myöskin elinkeinotoimintaa. Aika. Se ei. Ja minä puhun sen 3 minuuttia. Ja tähän työhyvinvointiin, jossa ilahduttavasti Kotkassa ovat sairauspoissaolot vähentyneet, olen tyytyväinen myöskin siihen, että Kotkan henkilöstö on lähtenyt mukana Kevan kehittämään työhyvinvointihankkeeseen. Ja vielä ehkä tuohon arviointikertomuksen kriittinen kohta, ei niinkään kertomukseen, vaan siihen, että siellä oli varsin paljon punaista. Ja tietotilinpäätökseen meidän pitää ottaa mallia taas kerran Helsingistä, ei tehdä niin kuin Helsinki palkkojen maksussa, eikä tehdä niin kuin Helsinki tietohallinnossa. Kiitos. Kiitos Sirpa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Yleensä kun menen sen 3 minuuttia yli, niin jos voi valtuutettu Hyyryläistä pyytää, että tökkäset minuun, kun on 15 sekuntia jäljellä, niin pysytään kerrankin ajassa. Hyvät valtuutetut, hyvä puheenjohtaja. Ensinnäkin aloitan kanssa kiitoksilla. Kiitos valmistelijoille ja kiitos luottamushenkilöille ja kaikille virkahenkilöille, jotka tähän on osallistunut. Mukavahan se on tällaisia 28 miljoonan tilinpäätöksiä hyväksyä ja tällä saadaan sitten toimintaa sitä tarvittua puskuria. Ja on hyvä muistaa, että näin hyvää tilannetta meillä ei olisi, jos ei valtuusto silloin muutama vuotta takaperin olisi ymmärtänyt korottaa sitä veroa silloin, kun siihen vielä oli mahdollisuus. Siitä johtuu meidän hyvä puskuri. Ja kokoomus tuolla väläytteli jo verojen alentamista, ja kyllä minä sanon, että kyllä vasemmistoliittokin kannattaa verojen alentamista siinä vaiheessa, kun siihen on aihetta. Eli sen jälkeen, kun ollaan palattu normaaliin tilanteeseen tämän edellisen säästölistan muutaman typerän päätöksen kanssa. Haluan kiittää kaikki opetushenkilökuntaa siitä, että osallistui tähän talkoisiin, kun päätettiin luopua 2,500 euron takia heidän kokoustarjoiluistaan. Kiitos opettajille tästä. Ja nyt kun sitä puskuria on, niin kyllä meidän nyt pitäisi ryhtyä tuumasta toimeen ja panostaa niihin tärkeimpiin tehtäviin, joita meillä tässä kaupungissa on. Eli lapsiin, nuoriin ja heidän palveluihin. Näihin panostaminen on satsaamista, ja se ei olisi varmastikaan mikään 10 miljoonan euron satsaus. Ja me ymmärretään tässä salissa, että tällä hetkellä sinne sijoitettu euro säästää tulevaisuudessa 3. Mutta pito- ja vetovoimatekijänä se on sitäkin arvokkaampaa. Tässäkin salissa taisi olla viime valtuusto, kun monet puhu siitä, että kyllä nuorten tilanne on heikko ja nyt kyllä pitää satsata, niin olisiko nyt vihdoinkin se aika? Muutama sana tapahtumakeskuksesta. Toivomme kaikki sille hyvää, niin minäkin, mutta on todettava ääneen täällä, että yhtiön tulos oli 684 000 euroa tappiollinen, budjetoitu tulos 10 000, liikevaihto oli 1,4 miljoonaa euroa, budjetoitu toteutunut 890 000. Ja mehän tiedettiin, että ensimmäiset vuodet tulee olemaan tiukkoja ja tukea vaaditaan. Se on ymmärrettävää ja aika vielä näyttää.
Ja jokainen tämän hankkeen hyväksyessä ymmärsi, minkälaisen verran ulkopuolelle tulevia tilaisuuksia omille tuleminen tarvitsisi. Me tiedettiin tämä vaikea. Ja haluan kritisoida tähän loppuun sitä, että me kaipaisin valtuutettuna noissa mittareissa tarkempaa tietoa siitä, että kuinka paljon niistä hehkutetuista 70 000 on ulkopuolisen järjestelmän sinne saajia, kuinka paljon meillä on ulkopuolisia järjestäjiä ylipäätään tapahtumakeskuksessa, josta me voidaan olla perillä siitä, että miten se omille tuleminen toteutuu. Kiitos. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, ja on nyt ihan pakko, toivottavasti tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle ei ihan nouse hattuun, mutta on kyllä kiitettävä arviointikertomusta. Tässä vuosien varrella olen nähnyt myös useita arviointikertomuksia, ja kyllä hyvästä arviointikertomuksesta saa useimmiten paljon enemmän irti kuin kahlaamalla koko tilinpäätöksen läpi luku luvulta tai sivu sivulta. Tässä on onnistunut asettelu ja arviointi, ja siellä on hienosti peilattu strategiaan kaikilta osin. Mutta demokraattinen päätöksenteko kestää myös kriittistä arviointia, ja arviointikertomuksen lopussa esitetään aiheellisesti myös kysymyksiä, ja itse asiassa kysymyksiäkin on tällä kertaa minusta maltillinen määrä, jos vertaa joihinkin aiempiin vuosiin. Ja samalla tavalla kuin valtuutettu Mielonen, kohta 2 siellä, jossa on esitetty kysymyksiä valtuuston kautta kaupungin hallitukselle, jossa sanotaan, että kannattavuuden lisäämiksi satama-areenan osalta jäävät kiinnostamaan, ja niin valtuutettuna myös toivon, että tämä arvio voidaan tehdä myös avoimesti ja siten, että asiaa pohditaan myös monipuolisesti ja esitetään myös selkeitä toimenpiteitä tämän kannattavuuden lisäämiseksi, huomioiden tietysti nämä ensimmäisten vuosien vaikeudet, mutta on myös kyettävä katsomaan pitkälle tulevaisuuteen. Tämä on meidän elinvoimahanke, jolloin siltä myös odotetaan tuloksia, ja myös sitä velkaosuutta pitäisi maksaa takaisin. Ja ehkä yhtenä pienenä yksityiskohtana, niin tapahtumakeskukseen silloin alun perin oli myös suunniteltu pitkäaikaisia vuokralaisia, ja niitähän ei siellä nyt tällä hetkellä löydy, jotenka ehkäpä niidenkin puute on yksi osasyy tähän, että yhtiön kassaan ei kolahtele niin paljon euroja. Tapani mukaan kiitän myös meidän pitkäjänteistä henkilöstöpolitiikkaa. Työnantajan mielikuva on mielestäni hyvin korkealla ja poissaolot myös vähentyneet. Ja näiden toimintojen myötä myös tämmöinen strateginen toiminta henkilöstöpolitiikassa nousee esille. Meillä on hyvin arvostava henkilöstöpolitiikka, ja se näkyy minusta joka tasolla ihan johdosta ihan sinne suorittavaan tasoon, ja siitä voi kyllä nostaa ison kiitoksen. Mutta sitten yksi asia, mitä tässä ei ole nostettu, tämänkin kehityskaaren olen nähnyt, yrittäjäystävällinen Kotka. Ja sen eteen on tehty mitä moninaisempia toimenpiteitä tässä vuosien varrella, ja on yritetty tehdä kaikenlaisia toimenpiteitä, että yrittäjäystävällisyys nousee Kotkassa ja loputon purnaaminen sen osalta loppuu. Mutta nyt jo toistamiseen erittäin hyvä tulos suurten kaupunkien sarjassa. Se kertoo siitä pitkäjänteisestä edunvalvontatyöstä ja toimenpiteistä yrittäjien kanssa, ja se on ihan oikeasti ison arvostuksen paikka. Mutta viimeiseksi kaupungin taloutta ja toimintaa johdetaan tänä päivänä hyvin, ja siitä kiitos kaupungin hallitukselle ja toimivalle johdolle. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Tujula. Pirjo, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, on helppo yhtyä kiitoksiin henkilöstöpäällikön tekemään henkilöstökertomukseen. Sitä oli ilo lukea. Ja siinä on esimerkiksi nyt tämä 2023 on oman kunnon ylläpitämisen teemavuosi. Ja jo tuli mainittua tämä liikuttavin työpaikkapalkinto saatu. Ja kuinka paljon on edistetty sitten uusia liikuntamuotoja henkilökunnan hyvinvointiin. On joogaryhmää, on juoksua, on melontaa, on paadelia ja kulttuuria, että tämä on kauhean hienosti hoidettu henkilökuntaa. Että tästä tämä oli ihan ilo lukea. Ja sitten en voida mainita tästä tapahtumakeskuksesta, että silloin kun tästä päätettiin valtuustosalissa
niin siinä oli kampusareena ja hotelli. Se oli se kolmio ja hotelli sieltä puuttuu. Ei muuta, kiitos. Kiitos Pirjo. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Siinäpä se meidän murheenkryyni on tämä työttömyysprosentti, mistä tässä on puhuttu, 15,4. Koko maan luku lienee reilusti alle 10. Ja sitten tämä toinen puoli tässä asiassa. Osa yrityksistämme kokee työvoimapulaa. Jokin ristiriita tässä on. Me emme Kotkassa elä omassa saaressa, vaan se mitä hallitus tekee vaikuttaa myös täällä. Joten miten tähän työvoimapulaan vaikuttaa valtion ajamat leikkaukset ammatilliseen koulutukseen? Kotka oli 50-70-luvuilla ei vain suurteollisuuden kaupunki, vaan myös lukuisten PK-yritysten kaupunki. Jotkut täällä olevat muistavat Kalarannan konepajan plus kaikki Karhulan teollisuuden PK-yritykset. Mistä nämä PK-yritykset saavat jatkossa ammattitaitoista työvoimaa, jos koulutusta supistetaan? Kantasatamaan tulee mielenkiintoinen keskittymä. Vellamo, tapahtumakeskus, XAMP ja Mills, Kotka Mills. Tämän keskittymän ympärille on loistava mahdollisuus kehittää jotain, joka synnyttäisi Kotkaan uutta PK-yrittäjyyttä, joka samalla toisi työpaikkoja, joka samalla toisi verotuloja ja joka samalla lisäisi kuntalaisten hyvinvointia. Kiitos. Kiitos Jukka. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, 28 miljoonaa plussaa, niin on helppo kiitellä kaikkea. Ei sen kummempaa. Jokainen, joka tähän on osallistunut, oli kenttätyöntekijä tai sitten täällä 5. kerroksessa, niin kaikki on kiitoksen ansainnut. Se on hieno asia, että kun osakeyhtiö tekee hyvän tuloksen, niin se huomataan ja muistetaan. Mun mielestä viimevuotinen hyvä tulos kaupungin työntekijöiden kannalta, niin vähintään oli se, että tapahtumakeskuksessa oli hienot juhlat ja se oli hyvin oivallettu, kuka lie sen sitten oli oivaltanutkaan. Juhla oli ansaittu. Henkilöstökertomus on mielenkiintoinen asia joka vuosi. Siihen tulee aina katsottua määräaikaisten määrää. Kun elät ruudussa, nuori ihminen ja olet määräaikainen, niin se tarkoittaa aika pitkälle sitä, että et pysty kyllä suunnittelemaan omaa tulevaisuutta kovin tarkasti. Jos haluaisit ostaa talon, asunnon, niin se määräaikaisuus on aika usein siinä, että saatko pankista lainaa. Sen takia toivoisinkin, että mitä pienempi määrä määräaikaisia Kotkassa, niin sen parempi. Ymmärrän kuitenkin, että on aloja, että se määräaikaisuus, sille ei voi mitään. Lähinnä koulupuolelta, niin ne määräytyy ne ryhmät sitten niin lähiaikoina, että niihin ei pysty vakinaistamaan kovin helposti. Joona mainitsi tuossa ihan hienon asian, vaikka vähän irvailikin sillä 2,5 tonnilla, kun opettajat on jättänyt kahvit juomatta. Voin sanoa, että oman aikana, kun olin töissä koulussa, niin opettajat ei ikinä juonut koulun piikkiin kahvia. Oli rehtorit, jotka joi. Ja nyt on kysymys siitä, että rehtoreiden kahvit on viety pois. No joo, tämä oli vähän, ehkä ihan asiallinen kommentti kuitenkaan. Viimeinen kommentti. Joskus kun talous on kuralla, niin aina Selko-Suomella on kerrottu, mikä on kaupungin, mikä on kunnan maksuvalmius päivinä. Nyt kun meillä menee hyvin, niin se ei ole ehkä niin tärkeä asia, mutta olisi mukava kuulla, onko kellään tietoa, olisiko kaupunginjohtajalla. Se on enemmän kuin 2 päivää
kun se joskus oli 2 päivää. Kiitos. Kiitos Pekka. Oliko Esalla vastaus siihen, mikä on meidän maksuvalmius? En osaa sanoa, mikä tänä päivänä maksuvalmiuttahan mitataan niin kuin päivän mukaan, että mikä yleensä tilinpäätöksessäkin, jos siellä löytyy maksuvalmius, niin se on sen päivän tilanne. Tilannehan voi vaihdella, että tänään se voi olla 27 päivää ja huomenna se voi olla 7 päivää. Kiitos Esalle kommentista ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Vielä muutama nosto näistä käsiteltävissä olevista asiakirjoista. Työttömyys on noussut täällä keskusteluun ja kuten tässä on mainittu, niin se on nyt hitusen kasvussa. Siitä on sinällään tässä turha sanoa, että kuinka paljon hallituksen tekeleitä itse asiassa, kun puhutaan 2023 vuodesta, niin ei itse asiassa tämän hallituksen ollenkaan, niin tämä hyvä huomio. Mutta Kotka on itse asiassa tehnyt yhden mun mielestä hyvin mielenkiintoisen aloitteen pitkäaikaistyöttömyyden vähentämiseksi. Muutama vuosi sitten kaupunginhallitus teki päätöksen, että Karhulan alakouluhankkeessa hyödynnetään sosiaalisten arvojen ottamista huomioon tässä hankinnoissa. Ja nyt tässä juuri rakentuneessa koulussa niin on työllistetty pitkäaikaistyöttömiä. Ja tämä on tosi tärkeää, koska pitkäaikaistyöttömillä on todella vähän niin sanottua oikeaa työtä tarjolla kaikkien kurssituksien ja kuntouttavien työtoimintojen rinnalla. Ja tämä Karhulan hanke oli nyt meillä ensimmäinen, ja sen kautta työllistettiin muutama pitkäaikaistyötön. Ja vaikka nämä luvut on pieniä, niin nyt meillä olisi hyvä tilaisuus skaalata tätä isommaksi ja ottaa myöskin opiksi siitä, että mikä onnistuu ja mikä ei onnistunut. Ja minä olen saanut tiedon, kun tästä kyselin, että pääurakoitsija oli kritisoinut sitä, että kuinka hyvin hän oli saanut tukea niiden pitkäaikaistyöttömien saamiseksi. Ja tämähän tietenkin kolahtaa tuonne TE-keskuksen puoleen. Niin nyt pitäisi ottaa koppia tästä, että siinä vaiheessa, kun kaupunki alkaa hoitamaan tätä työttömyyttä ja työttömyyden hoitoa, niin että jos me jatketaan tätä mallia, niin näille hankinnan hoitajille ja pääurakoitsijoille löytyisi sit riittävää tukea. Tämä on mun mielestä nerokas tapa käyttää hyödyksi ensinnäkin meidän investointitarvetta, mutta myös katsoo, että me saadaan samalla vähennettyä näitä meidän pitkäaikaistyöttömyyden kustannuksia. Ja kun vielä 40 sekkaa on aikaa, niin tähän loppuun nostan hyvän positiivisen asian. Arviointikertomus sen tiesi kertoa, että Saksalan metsokriteerit täyttävä metsän suojeluhakemus on laitettu ELY-keskukselle. Ja pakko mainita, että edesmennyt Pentti Välipakka oli tämän suojelun edistäjä, ja haluankin ajatella, että hän nyt hymyilee tuolla jossain Ulapalla haukkapaatissa, että tämäkin on vihdoin edennyt. Kiitos. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. No, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ehkä tämmöisenä loppukevennyksenä nyt vielä pitää oikaista valtuutettu Postia tästä Kotkan talouden keskeisimmästä asiasta, eli opettajien kahvitarjoiluista, niin kyllä sieltä todella leikattiin 500 euroa rehtorien tarjoiluista ja 2500 euroa meidän riviopettajien tarjoiluista. Ja näillä ei myöskään, kuten tässä salissa on itse asiassa useampaankin kertaan väärin sanottu, ole koskaan kustannettu pullia, vaan jo toistakymmentä vuotta vaan tuollaisia terveellisiä hedelmälautasia, joista me valtuutetut kyllä saimme nauttia ennen tätä kokousta, kun olemme työpäivän jälkeen täällä kokoustamassa, toisin kuin siis nykyään opettajat tai rehtorit. Ja toinen asia vielä, että aikaisemmin oli tapana, että rehtori palkitsi henkilöään sillä tavalla tai kaupunkirehtorin välityksellä, että hän järjesti esimerkiksi lukuvuoden päättyessä kevätkahvit, joissa sitten tarjottiin opettajistolle täytekakkua, niin tämän leikkauksen johdosta on opetustoimesta tullut kireä ja tiukkasanainen kielto, että näitä kakkuja ei saa hankkia. Kiitos. Kiitos Antti. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vielä en malta tuosta
tapahtumakeskuksesta olla mainitsematta 70 000 kävijää 4,5 kuukaudessa. Olimme siellä itsekin, varmaan suurin osa valtuustosta ihan ilmaiseksi avajaisissa. Ja voisi sanoa näin, että se on markkinointia, että sinne on mahdollisimman paljon saatu porukkaa ensimmäisen 4,5 kuukauden aikana. Ja itse ainakin haluan olla positiivinen, uskoa siihen niin kauan kuin on toivoa. Voisi sanoa, että köyhän on pakko yrittää. Kiitos Mikko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirtilä. Päivi, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, nyt Praski puhuu, kun mulle ei näköjään enää anneta näitä puheenvuoroja. Ehkä minun puheaika on nyt täynnä, mutta palaan tuohon kassojen riittävyyteen, kun kaivoin sen täältä lukuna. Eli kassavarojen riittävyys, sen tunnusluku oli 21 päivää, kun vuonna 2022 oli 3 päivää. Kiitos. Onko sinulla vielä puheenvuoropyyntö? Ei. Nyt ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän pykälän 60 tilinpäätös 2023 tähän. Ja siirrytään pykälän 61 arviointikertomus. Ja tässä kirjallisen puheenvuoropyynnön on pyytänyt tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Ilari van der Steen. Ilari, ole hyvä. Miten haluat? Ja Ilarin puheenvuoro on, ryhmäpuheenvuoro on verrattavissa, eli hän saa puhua pidempään kuin 3 minuuttia. Kiitokset arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja muut läsnä tai etäkuulijat. Aika lämmin, toivottavasti jaksatte tämän paatoksen vielä kuulla. Mutta ensinnäkin haluan kiittää tietysti palautteesta ja lämpimistä, voisi sanoa reilusta, rohkeasta ja rakkaasta palautteesta tarkistuslautakunnan työtä kohtaan. Tämä on ollut aika hektinen tämä kevät, mutta saatiin kuin saatiinkin se sitten kasaan ja on aina kiva kuulla positiivista palautetta ja kaikenlaista palautetta itse asiassa, jonka vien tarkastuslautakunnalle kyllä mennessä, niin sitten on tuossa jo kirjailutkin. Massiivisia pykäliä on tänään käsitelty, paljon asiaa ja paljon työtä niiden takana. Kiitos kaikille prosessiin osallistuneille hienosta työstä. Haluan itse myös antaa erityiskiitoksen tarkastuslautakunnalle, joka niukkojen resurssien paineessa pystyy tuottamaan tämänkin arviointikertomuksen ajallaan ja yksimielisesti. Haastetta lisäsi se, että Tarlan pitkäaikainen sihteeri poistui vahvuudesta arviointikertomuksen loppuvaiheella. Onneksi saimme tilapäisesti hyvän tuuraajan Pirjo Katjosta. Tarkastuslautakunta on jo tarkastellut muiden kuntien tarkastuslautakuntien resursseja arviointipäälliköineen ja tarkastusasiantuntijoineen. Jatkotarkastelujen jälkeen on syytä käydä valtuustossa rakentavaa keskustelua lakisääteisen tarkastuslautakunnan resursseista ja siitä, kuinka tehokasta lautakunnan toiminnan halutaan olevan osana kunnan ulkoista valvontaa. Käsittelyssämme on tarkastuslautakunnan arviointikertomus koskien vuotta 2023. Viime vuonna korona väistyi hiljalleen, mutta muita isoja haasteita syntyi ja säilyi haastamaan toimintaympäristöämme. Sota, itänaapurin hybridi- ja kybervaikuttaminen, informaatiovaikuttaminen, inflaatio, energiakriisi, hyvinvointialueen uudistus, JNE. Arviointikertomuksessa korostetaankin varautumisen merkitystä ja riskienhallintaa kaikkien toimintojen osalta. Tarkastuslautakunnan keskeinen tehtävä on arvioida, ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa ja kuntakonsernissa toteutuneet ja onko toiminta järjestetty tuloksellisella ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Tätä tehtävää varten tarkastuslautakunta tarvitsee laadukkaita tilinpäätöksiä, toimintakertomuksia ja strategisten tavoitteiden mittareita. Vuoden 2023 arviointikertomuksen formaatti on pysynyt samana, miksi vaihtaa toimivaa, ja paketti kattaa varsinaisen arviointikertomuksen sekä eri toimielinten strategisten tavoitteiden taulukot.
Taulukoihin on koostettu muun muassa lautakuntia ja niiden alaisten toimintojen strategisten tavoitteiden toimenpiteet, mittarit, tavoitetasot ja toteumat. Täällä on ollut hyviä puheenvuoroja liittyen näihin. Valtuustoon nähden asetetut sitovat tavoitteet on esitetty ja raportoitu pääosin hyvin. Toimielinkohtaisessa raportoinnissa on parantamisen varaa. Tavoitteen, mittarin ja raportoidun tuloksen tulisi olla niin selkeä, että ulkopuolinenkin lukija ymmärtää lukemansa. Sitaatti, tavoitteet pääosin toteutunut, osittain toteutunut, verrokkikuntiin nähden keskitasoiset tulokset, mihin kuntiin, mikä oli keskiarvo, 77 osallistui koulutukseen, mistä summasta. Tällaiset niin toteumaraportoinnit niin ei ihan avaa ainakaan ulkopuoliselle lukijalle. Ja myöhän toivotaan tietysti, että lukee joku muukin kuin me tätä arviointikertomusta ja näitä muita dokumentteja, mitä ollaan hiellä ja en nyt sano tuskalla, niin kuitenkin saatu kasaan. Kovalla työllä. Tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa on luettavissa keskeiset johtopäätökset koskien kaupunginhallituksen eri lautakuntien sekä konserniyhtiöiden strategisten tavoitteiden toteutumista ja tuloksellisuutta. Taloutta ja henkilöstöä on käsitelty omissa luvuissaan, en ala niitä läpikäymään, mutta korostan muutamia havaintoja. Tilikausi 2023 oli taloudellisesti erittäin positiivinen. Tulokseen on vaikuttanut muun muassa säästötoimenpiteet, joihin on sitouduttu. Samalla pitää tietenkin arvioida, mistä nämä säästöt ovat mahdollisesti pois. Joka tapauksessa ylijäämä kerryttää puskureita ja on siis hyvää varautumista tulevaisuuteen. Kaupungin ja muun muassa Kursorin yhteistyö edunvalvonnassa ja elinvoiman kehittämisessä on ollut erinomaisen aktiivista, näkyvää ja tuloksellista. Tätä halutaan erikseen korostaa. Ei nyt mainita nimiä, mutta täällä on useita toimijoita paikallakin, joilla on ollut erittäin suuri merkitys tässä toiminnassa. Yrittäjäbarometrin hienot tulokset osoittavat jälleen, että Kotkassa suunta on oikea. Hankintojen paikallisuusasteessa on tosin paljonkin parantamisen varaa edelleen. Tilintarkastuskertomus 23 on Kotkan osalta puhdas, niin kuin pitääkin, mutta on tarkastuslautakunta löytänyt jotain parannettavaakin. Kaupunginvaltuusto on kaupungin ylinpäättävä elin. Tarkastuslautakunta pitää tärkeänä, että valtuutettuja ja kuntalaisten aloitteet käsitellään mahdollisimman rivakasti. Tässä asiassa on tapahtunut paljon edistystä ja pääsemme varmasti eroon myös aloitteista, jotka on jätetty 7 vuotta sitten tai myöhemmin. Tässä on tietysti pointtina se, että valtuutetun jättämä aloite saattaa olla ajankohtainen juuri sillä hetkellä tai vähän sen jälkeen, mutta kuukausien tai vuosien päästä se ei ehkä ole niin akuutti enää. Jatkuvasti alhaisiksi jäävät äänestysprosentit vaaleissa pitäisi taklata vieläkin tehokkaammin, vaikka näihinkin on tehty toimia. Kantasataman hotellihankkeen edistyminen antaisi hyvää signaaliefektiä Kotkan yleiseen houkuttelevuuteen, elinvoimaisen investointikohteena sekä veto- ja pitovoiman näkökulmasta. Puhdas, monimuotoinen ympäristö ja monipuolinen luonto ovat Kotkan etu- ja kilpailuvaltti. Ympäristöarvoja ja tekoja korostetaan globaalisti, valtakunnallisesti kuin alueellisestikin. Tarkastuslautakunta kysyykin, näkyykö tämä riittävästi ympäristölautakunnan resursseissa ja esim. Ilmastovahdin laadussa. Ja kuten täällä todettiin, niin tämä on ollut aikaisemminkin tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa. Tarkastuslautakunta haluaa nostaa esille teknisten palveluiden avoimet työpaikat ja toteaa, että avoimia työpaikkoja ei ole onnistuttu täyttämään. Vaikka säästöjä on tullut henkilöstökuluissa, niin vastaavasti ostopalvelut erityisesti infran puolella ovat kasvaneet. Lasten ja nuorten haasteet ovat niin valtakunnallisia kuin paikallisiakin. Tehostetun ja erityisen tuen tarpeen kasvu on edelleen vuositasolla merkittävässä nousussa. Kotkassa on kaikkien ikäluokkien hyvinvoinnin osalta merkittäviä haasteita taklattavana. Määrätietoinen ja pitkäjänteinen työ henkilöstön työhyvinvoinnin eteen on saanut ansaittua huomiota ja vaikuttaa sairauspoissaolojen määrää pienentävästi. Tarkastuslautakunta pitää suunnan kehittymistä myönteisenä huomioon ottaen haasteet osaavan työvoiman veto- ja pitovoimassa.
Kotkan työttömyysaste oli vuoden 2023 joulukuun lopussa 15,4. Parin lähivuoden aikana tilanne tuskin paranee, vaikka TE 24/25 hankkeelle voidaankin laittaa jonkinlainen odotusarvo. Kokonaisuudella on vaikutusta verotuloihin ja kaupungille mahdollisesti syntyviin kuluihin. Tarkastuslautakunta päätti kokouksessa 6.5.24 esittää valtuustolle, että se hyväksyy vuoden 2023 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.31.12.23. Tarkastuslautakunnan arvioinnin tulokset vuoden 2023 osalta on raportoitu kaupunginvaltuustolle tässä arviointikertomuksessa. Tarkastuslautakunta esittää, että kaupunginvaltuusto velvoittaa kaupunginhallituksen vastaamaan lautakunnan tekemien havaintojen perusteella laadittuihin kysymyksiin. Selvitys tulee toimittaa valtuustolle tarkastuslautakunnan lausunnolla täydennettynä lokakuun 24 loppuun mennessä. Vuoden 2023 havaintojen ja arvioinnin perusteella tarkastuslautakunta esittää seuraavat kysymykset. 1. Miten kaupunki huolehtii rakentamis- ja muiden investointien huolellisesta suunnittelusta ja projektin hallinnasta? 2. Mihin toimiin kaupunki ryhtyy Kotkan tapahtumakeskus Oyn kannattavuuden kehittämiseksi ja tapahtumakeskuksen sekä Satama-areenaan tehdyn investoinnin tuoton turvaamiseksi? Miten kaupunki arvioi omaa rooliaan Kotkan tapahtumakeskus Oyn rahoittajana ja omistajana? 3. Kotka pyrkii osallistamaan asukkaitaan monella tavalla. Miten tieto osallistumismahdollisuuksista saadaan mahdollisimman kattavasti kotkalaisten saataville niin kaupungin sivuilla, digiympäristössä kuin digisyrjäytyneillekin? 4. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen valtionosuuden lisäosa eli HYTE-kerroin on kannustin, joka tarkoittaa, että kuntien rahoituksen valtionosuuden suuruus määräytyy osaksi niiden tekemän hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyön mukaan. Millä konkreettisilla toimilla kaupunki vaikuttaa siihen, että HYTE-kerroin on mahdollisimman suuri? Ja viimeinen 5. Tämä on aika iso tämmöinen plan B-kysymys. Miten kaupunki varautuu siihen, että suunnitellut isot investointihankkeet eivät toteudu ja toisaalta miten kaupunki valmistautuu siihen, että infraan, asumiseen, koulutukseen ja palveluihin liittyvät tarpeet kasvavat nopeasti? Kiitos ja anteeksi ylitys. Kiitos Ilari. Sivulla 64 on päätösehdotus, jossa mainitaan, että kaupunginvaltuusto merkitsee arviointikertomuksen vuodelta 2023 tiedoksi. Lisäksi valtuusto pyytää kaupunginhallitukselta selvityksen vuoden 2023 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen sekä suositusten käsittelystä ja toimeenpanosta kaupungin hallinnossa lokakuun loppuun 2024 mennessä. Onko vielä keskusteltavaa? Nyt olisi mahdollisuus pyytää puheenvuoro. Jos ei ole, niin päätän pykälän tällä ehdotuksella tähän ja nyt pidetään pieni 10 minuutin juomatauko. Ei jumppaa nyt.
No niin, huomaan ainakin, että kaikki ovat hereillä puheensorinnasta päätellen. Jatketaan kokousta. Mennään pykälään 62, tietotilinpäätös 2023. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2023 tietotilinpäätöksen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee kaupunginvaltuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään henkilöstökertomus. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2023 henkilöstökertomuksen. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Pekkola. Petri, ole hyvä. Valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Oli todella hyvä henkilöstökertomus. Kiitos siitä. Kun täällä on puhuttukin jo, siinä on erittäin paljon informaatiota. Pitää ollakin. Henkilöstö on meidän iso voimavara ja me ollaan vastuussa kaupungin henkilöstöstä. Nostan sieltä tuon sairauspoissaolot esiin. Se on tosiaan laskenut 22 päivää edellisen vuonna ja nyt 18,7 päivää. Suuntaus on erittäin hyvä, mutta toki korona sitä sotkee sitä asiaa. Se varmasti kokonaiskuva tullaan ehkä näkemään ensi vuonna sitten. Joka tapauksessa on monia laskentatapoja, noin 400 € per sairaspäivä on kustannus, eli säästöjä saadaan huomattavasti siitä jo. Vähän negatiivinen juttu, että yli 90 päivän sairauslomat, eli pitkät on kuitenkin kasvussa. Työterveys on tässä esimiehen lisäksi niin kuin avainasemassa työterveyshuollon toiminta. Siellä on erittäin hyvät luvut toteutuneesta työterveyshuollosta, työyhteisökokouksia, vähän vähemmän, siis tämmöisiä työyhteisökohtaisia terveystarkastuksia vähän vähemmän kuin edellisen vuonna. Työpaikkaselvitykset myös vähentyneet, saisi olla kyllä niitä enemmän. Se on semmoinen työterveyden perustyökalu. Työterveysneuvottelu, sen määrä on kasvanut 80-200. Myös tämmöisiä työhyvinvointikeskusteluja on pidetty 91 kappaletta kuin edellisen vuonna 52. Ja mihin nämä sitten johtaa, niin työkokeiluja on ollut 12 kappaletta, korvaavaa työtä 36, ihan hyviä, tärkeitä asioita työnantajan joustavuudesta kertoo ja siitä, että yritetään sairauslomia välttää ja keksiä sopiva korvaava työ. Uudelleen sijoituksia vain 2 kappaletta, jännä ilmiö kyllä. Mutta korostan sitä, että työterveyshuolto on ihan avainasemassa ja nyt mielenkiinnolla nähdään, kun palvelujen tuottaja on vaihtunut, että miten tämän Pihlajalinnan kanssa mennään, mutta henkilöstöstä pidetään huolta. Kiitos. Kiitos Petri. Eikä enää muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2023 henkilöstökertomuksen. Ja tähän ennen kuin päätän pykälän, niin kaupunginjohtaja Esa Sirvi on pyytänyt puheenvuoron. Ole hyvä, Esa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ennen kuin puheenjohtaja lyö nuijan pöytään, niin olemme hyväksyneet viime vuoden tilinpäätöksen kaikilta osin ja halusin tässä vaiheessa niin kuin kiittää teitä kaikkia, arvoisat valtuutetut, siitä, miten hyvin olemme yhdessä tehneet päätöksiä. Tuossa tuli kiitoksia meille viranhaltijoille ja toimijoille, jotka ovat tämän tehneet, mutta itse asiassa sillä puolen salia istuu ne, jotka tekee isommat päätökset ja siinä mielessä niin kuin todella iso hatunnosto ja kiitos teille kaikille, niin kuin totesin henkilöstöjuhlassa eli megabileissä, että te teette oikeasti sitä työtä, mitä me muut toteutamme, eli te päätätte ja me toteutamme, niin vielä kerran lämpimästi kiitos ja erityinen kiitos myös omalta puolelta tuonne tarkastuslautakunnalle, että ehkä myös tällä valtuustokaudella, kuten myös edellisellä valtuustokaudella, niin Kotkan tarkastuslautakunta toimii erityisen hienosti ja erityisen hyvällä tavalla, nostaen juuri oikeita asioita. Se, mikä itsellä on kokemus, niin yleensä tarkastuslautakuntaan valitaan henkilöitä sen jälkeen, kun mitään muita paikkoja ei ole, mutta jotenkin nyt olen antanut itseni ymmärtää, että täällä meillä Kotkassa olette ymmärtäneet sen, että sinne nostetaan oikeasti osaavia ja asiantuntijoita.
jotka pystyvät tekemään pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Ja tarkastuslautakunta kyllä ansaitsee erityisen kiitoksen myös meidän viranhaltijoiden ja työntekijöiden puolesta. Aivan loistavaa työtä kaiken kaikkiaan. Mutta ennen kaikkea, niin kuin henkilöstöjuhlassa sanoin, niin voitte taputtaa itseänne olkapäälle tai vaikka valtuustotoverianne olkapäälle ja kiitokset niin kuin tästä menneestä kaudesta, mutta samalla muistaen, että meillä on erinomaiset haasteet tulevaisuudessa ja ehkä taputamme toisiamme jollakin muulla tavalla sitten, kun saadaan talousarvio syksyllä käsittelyyn. Kiitos teille. Kiitos Esa. Ja nyt kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2023 henkilöstökertomuksen. Siirrytään seuraavaan pykälään, joka on pykälä 64, ympäristöteknikon työsuhteisen tehtävän lakkauttaminen. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää, että ympäristöteknikon työsuhteinen tehtävä vakanssi numero 72136 20001 lakkautetaan 31.5.24 alkaen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä, pykälä 65, toimitilaohjelma 2023. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan toimitilaohjelman. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Klami. Arttu-Petteri, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Toimitilaohjelmassa on hienosti oma kohta korjausvelan haltuunotosta. Korjausvelan pienentäminen on haasteellista ja helposti tarvittavia korjaustoimenpiteitä lykätäänkin rahan puutteen vuoksi. Mutta tärkeää on, että kaupungilla on selkeä suunnitelma korjausvelan taittamiseksi. Syyskuussa 2023 laskennallinen korjausvelan kokonaismäärä kaupungilla oli noin 68 miljoonaa euroa. Mutta mikä on piilokorjausvelan määrä? Eli se, mitä ei ole tunnistettu, laskettu, eli todellisuudessa kaupungin korjausvelka on suurempi, mutta olisi mielenkiintoista tietää, mitä sen on arvioitu olevan, kun huomioidaan piilokorjausvelka. Jos sitä ei ole arvioitu, niin olisi syytä, koska piilokorjausvelka voi johtaa yllättäviin ja merkittäviin kustannuksiin tulevaisuudessa ja investointisuunnitelma meneekin uusiksi. Kiitos. Kiitos Arttu-Petteri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut, muutama huomio. Ihan ensin kiitokset tästä tämmöisestä toimitilaohjelmasta ja vielä ehkä vahvemmin olisin nähnyt siellä lauseen, jossa halutaan päästä omiin tiloihin. Tiedän, että se on siellä sisällä, mutta omien tilojen käyttö, jotka tällä hetkellä on meille kuitenkin kuluerä, niin on tavoitteena. Hyvä idea on myöskin, jos sote-kiinteistöjä ei saada hyvinvointialueelle myytyä, niin perustaa sitten yhtiö, jotta sitä neuvottelua sen 3+1 tai 3 vuoden jälkeen voidaan paremmin ehkä sitten käydä. Mutta toivottavasti hyvinvointialue tulevaisuudessa hallitsee omat kiinteistönsä, niin kunnalla on sitten oma määräämisoikeus niihin, mitkä meillä täällä on. Salkutuksen osalta täällä tulee, siitä on enemmän puhetta, mutta yksi asia kiinnitti huomiota salkutuksen kohtaan A. Ja ehkäpä tulevaisuudessa, jos katsotaan tarpeelliseksi, niin semmoinen turvallisuusnäkökohta, poikkeusolojen näkökohta voisi olla siinä myöskin, koska siinä lukee nyt, että ne kiinteistöt, jotka ovat palvelutuotantoon ja ne kiinteistöt, jotka tarvitaan, mutta näissä turvattomissa oloissa niin myöskin tämä turvallisuusnäkökulma, jolloin kiinteistöt, joissa pidetään yllä sähkö ja verkko ja ilmastointi, niin voisivat olla semmoisia myöskin päätöksenteon osalta. Missä kaupungissa tehdään päätöksiä, jos tapahtuu jotakin sellaista, että meillä kaikkia kiinteistöjä ei voida käyttää. Peruskunnostuksen osalta, tässä puhuttiin äsken korjausvelasta, olemme varmaan tässä salissa huomanneet, että lykkääminen peruskunnostusten osalta tuottaa lisää kustannuksia, jotenka se ei ole järkevää säästämistä, lykätä korjauksia ja remontteja eteenpäin. Ja nykyisin käyttöön otettu myöskin purkaminen on ihan hyvä vaihtoehto niissä tapauksissa, kun korjaaminen ei enää kannata ja ole järkevää.
Se, mistä olin erittäin iloinen, missä Kotka on ihan kiitettävällä tavalla kunnostautunut, on myöskin tilojen käyttö omassa kansalaisjärjestötoiminnassa. Puhutaan sitten urheiluseuroista, muista yhdistyksistä, kulttuuritoiminnasta, niin ne ovat varsin edullisesti tai maksuttomasti käytössä. Tämä on sitä osallisuutta, mitä täällä jo 2 kokousta sitten myöskin käytiin läpi. Mitä paremmin meillä on mahdollisuus osallistua ja yhdistyksillä ja järjestöillä toimia, sitä paremmin meidän kansalaiset, kuntalaiset kokevat olevansa osa tätä kaupunkia ja haluavat sitä kehittää. Kiitoksia siitä. Kiitos Sirpa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. Sanonta sanoo, että hiljaa hyvä tulee, ja kun pykälän otsikko on toimitilaohjelma 2023 ja mennään 24 puolta väliin kohti, niin kohtalainen saavutus on saavutettu. Ja kokonaisuudessaan meikäläisen silmin näyttää ihan kelvolliselle, ja tästä on hyvä jatkaa työskentelyä toimitilojen kanssa. On sinänsä huomattava, että tuossa äsken käsiteltiin tilinpäätöstä, ja jos sieltä laskee taseesta kiinteistöt ja sille, että ne sisältää maa-alueet ja rakennukset, niin käsitellään noin 35% kunnan siitä omaisuudesta kaikkinensa, niin silleen huomattava omaisuuserä, ja siinä pitää pitää huolta pitkälle eteenpäin. Jos tätä miettisi, että tämä on vaikka metsä tämä meidän toimitilaohjelma, niin se näyttää hyvälle, mutta jos yrittää katsoa sitten, minkälaisia puita siellä on, niin jää vähän tietoa vaille. Tiedän, että kaupunginhallitus on saanut tiedosto, jossa on ilmeisesti kiinteistöittäin pystytty katsomaan, ja olisi ollut ihan olennaista tietoa päätöksenteon tueksi myös valtuustolle. Nyt on kyseessä sellainen niin kuin nollatilanne, että tämä silloin aikanaan kun tehtiin ja piti tarkastella, niin se on vähän viivästynyt, että tuotaisiin valtuustolle tietoa tavalla tai toisella, ehkä ennen talousarviokäsittelyä reilusti se tiedostomuoto. Siellä on hienot tekniset välineet, ja sinne välilehille voidaan kertoa, minkälaista on ja miten on salkutettu. Ja samoin sitten tämä koko nippu pitäisi aina valtuustokausittain päättää toimitilaohjelman. Siellä todetaan päivityksiä, ja että salkutus tarkastellaan vuosittain, mutta että ohjelma asiakirjana olisi todettu, että se on valtuustokausittain tehtävä asia ja käytävä läpi. Ja siitä johtuenkin niin tekisin toivomuksen tämän päätöksenteon jälkeen, jos voin esittää sen nyt jo valtuustotoiveena, että valtuustolle tuodaan tiedoksi kaikki kiinteistöt ja niiden salkutus. Samoin valtuustolle tuodaan päätettäväksi koko toimitilaohjelma aina valtuustokausittain. Kotkan SOSTEn valtuustoryhmän puolesta. Kiitoksia. Kiitos Riku, ja toimitat varmaan kirjallisena toiveesi. Joo. Jatketaan puheenvuoropyyntöjä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Ehdotuksena olevassa toimitilaohjelmassa ja siihen liittyvässä salkutuksessa esitetään ja linjataan, mitä tiloja Kotkan kaupunki haluaa ja mitä sen tulee omistaa. Toimitilaohjelman perusteella tulevaisuudessa määritellään kaupungin kiinteistöomaisuuden toiminnallisuus ja tarkoituksenmukaisuus, tilojen terveellisyys, taloudellinen ja pitkäjänteinen tilojen omistaminen ja käyttö, energiatehokkuus ja niiden kestävä elinkaari, monikäyttöisyys sekä tietysti esteettömyys. Kaupungin tulee yhä tiukkenevassa taloudessa hallita ja harkita omistamaansa kiinteistöomaisuutta. Ongelmana on erityisesti tarpeettomaksi käyvät, heikkenevässä kunnossa oleva rakennuskanta, jonka ylläpitäminen aiheuttaa kaupungille ylimääräisiä kustannuksia. Tarkoituksena on tulevaisuudessa hallita kiinteistöomaisuutta paremmin pitkällä aikavälillä ja välttää näin
muun muassa turhaa peruskorjaustarvetta ja korjausvelan määrää. Toimitilasalkutus, jossa rakennukset luokitellaan 4 eri salkkuun, on päivitetty nyt toimitilaohjelman valmistelun yhteydessä. Tulevaisuudessa voimme muodostaa pitkän tähtäimen investointiohjelman, palveluverkkotarpeen, toimitilaohjelman, rakennusten teknisen luokituksen sekä salkutuksen perusteella. Pidän toimitilaohjelmaa erittäin hyvin valmisteltuna ja kattavana sekä Kotkan kiinteistöjen tulevaisuuden hallinnan kannalta paljon vartijana. Kiitän ohjelman valmistelijoita erityisesti. Toivon, että valtuusto voi hyväksyä esitetyn toimitilaohjelman tällaisenaan. Kiitos. Kiitos Pia. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan toimitilaohjelman ja valtuutettu Pirisen toive otetaan huomioon ja liitetään pöytäkirjaan. Seuraava pykälä 66. Satamahallin I5 hyödyntäminen varastotoimintaan ja Kaakkois-Suomen turvakonseptin muutokset. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää, että Kaakkois-Suomen turvapuiston käyttöön tarkoitettua satamahallia I5 hyödynnetään jatkossa pääasiassa varastotoiminnassa. Kaakkois-Suomen turvapuiston toimintoja toteutetaan osana kaupungin turvallisuus- ja valmiustoimintoja. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja. Lisää kiinteistöasioita. No, päätösesitys on hyvä, pitää sille saada käyttöä ja tuossa aikaisemmin keväällä tiedonannossahan valtuustolle kerrottiin seikkaperäisemmin tätä asiaa. Vähän jäin kysymysmerkillä, kun täällä esittelymuisti on 4. kappaleessa ja 5. kappaleessa käydään näitä investointivarauksia, tai paljon olisi silloin suunniteltu, että tarvitaan 100 000 investointirahaa, ja sitten todetaan, että siellä on vajaa 600 000 mennyt vuosin 2021 ja 2023, ja yritin katsastaa tuolta talousarviokirjoistakin niitä, että mitä valtuusto on päättänyt. Ehkä osa on mennyt hyvin siellä lautakunnan päätösten alla käyttösuunnitelmissa, vai onko ne sitten ollut perusparannusmäärärahoista ja jäänyt jostain pois, mutta toivoisin, että tarkastuslautakunta käytän keissin läpi nyt, että on päätetty kaikki silleen niillä viranhaltijaoikeuksilla, mitä on pitänytkin, että on mennyt kohilleen, että paljon enemmän jää käsitys helposti, että meni rahaa, kun oli ajateltu. Kiitoksia. Kiitos Riku. Ei enää muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja kaupunginvaltuusto päättää, että Kaakkois-Suomen turvapuiston käyttöön tarkoitettua satamahallia I5 hyödynnetään jatkossa pääasiassa varastotoiminnassa. Kaakkois-Suomen turvapuiston toimintoja toteutetaan osana kaupungin turvallisuus- ja valmiustoimintoja. Pykälä loppuun käsitelty. Seuraava pykälä 67, Kymenlaakson alueellisen hyvinvointikertomuksen raportointi 2023. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi alueellisen hyvinvointikertomuksen ja suunnitelmien vuosiraportit 2023. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, ja vähän lyhentelen tätä puheenvuoroa, niin ettei mene niin pitkään. Keskityn ehkä tällaiseen isoon kuvaan tämän hyvinvointikertomuksen osalta. Dialla 4 tavoitteena on uudistaa alueellisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämistoiminnan rakenteita, jolloin se tukee myös hallitusohjelman käytäntöönpanoa. Tärkein kohta tässä lauseessa tulee olemaan seuraava: painopisteen siirtymistä raskaimmista palveluista ennaltaehkäiseviin toimenpiteisiin. Juuri tästä kohdasta olen huolissani, kuinka kunnat, hyvinvointialue ja järjestöt pystyvät onnistumaan tehtävässä ja vastaamaan näihin ennaltaehkäiseviin tarpeisiin. Juuri äsken kuultiin, kuinka arviointikertomuksessa nostettiin esiin myös HYTE-kertoimen merkitys ja toimien merkitys kunnalle. Siihen tarvitaan yhteistyötä vahvasti järjestökentän kanssa
ja myös hyvinvointialueen yhteistyötä. Otetaan nyt esimerkiksi painopiste 4, jossa kerrotaan, kenellä on vastuu tai kenen tehtävä on hytetyö nimenomaan rajapinnassa. Tässä kerrotaan, että tehtävistä vastaa hyvinvointialue, kunta ja järjestöt, kun taas kehysriihessä yksi monista kohteista on sote-järjestö ja valtion avustukset. Tämä on pakko ottaa nyt esiin, koska tämä tulee vaikuttamaan hyvin vahvasti meidän kunnankin toimintaan ja hytetyöhön. 100 miljoonan leikkaus vuonna 2027, se tulee lamaannuttamaan järjestötyötä. Huoleni on, että kuinka kauan järjestöt pystyvät olemaan kuntien ja hyvinvointialueiden rinnalla palveluiden järjestäjä tai kumppani. Kunnan tulee varautua tähän, että vähenevät rahavarat tulevat vaikuttamaan myös tähän hyte-rajapintaan ja onnistumiseen myös täällä paikallisella tasolla. Meidän tulee siis rajapintaa tulee vahvistaa ja keinot tulee esittää konkreettisina toimenpiteinä. Kehityskohteena mainitaan vuoropuhelun lisääminen näille yhdyspinnoille. Kuntien tulee myös jatkossa arvioida asioita samalla tavalla ja suurin piirtein ja samanaikaisesti, jotta tietopohja ja raportointi olisi tasalaatuista sekä vertailukelpoista tulevina vuosina. Raportoinnilla on iso merkitys myös näihin hytekertoimiin. Hyvinvointikertomuksesta nostan lopuksi esiin muutaman onnistumisen, jotka eivät vielä ehkä ole ihan jalkautuneet, mutta esimerkiksi liikuntalähetteiden käyttöönotto on ollut erittäin merkittävä asia. Toinen merkittävä onnistuminen on turvallisuusohjelma, erityisesti tänä päivänä geopoliittisessa tilanteessa turvallisuuden luominen kaikille kansalaisille ja kuntalaisille. Onnistumiset ovat varsin merkittäviä, mutta vielä vaativat lisätyötä. Myös kaikki nämä kuntakortit yksityiskohtineen kertovat jokaisen kunnan onnistumisesta ja parantamiskohteista. Kiitoksia. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Menikö se pois? Ei. Kiitos puheenjohtaja. Nämä on todella mielenkiintoisia ja tärkeitä raportteja ja kunnat lähtee tekemään omia toimenpiteitä sitten näiden pohjalta. Siksi onkin tärkeää, että raporttien rakentamiseen käytetty data on mahdollisimman laadukasta, koska jos perusta ei ole ollut kunnossa, niin emme myöskään saavuta niitä tavoitteita, joita eri toimenpiteillä halutaan saada aikaan. Kun katsoo pohjadataa, jolla esimerkiksi näitä kyseisiä raportteja on rakennettu, niin ajoittain niistä tulee esiin sellainen tietynlainen vaillinaisuus. Näiden kyselyiden tuloksia yleistetään, vaikka todellisuus ei antaisi välttämättä siihen myöten. Ja se tosiaan sitten saattaa sisältää sen riskin, että se ohjaa myös kuntia sellaisiin toimenpiteisiin, joilla ei sitten lopulta saada sitä haluttua vaikuttavuutta aikaan tai se saavutetaan vain osittain. Kiitos. Kiitos Karina. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi alueellisen hyvinvointikertomuksen ja suunnitelmien vuosiraportit 2023 ja tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä, pykälä 68. Eron myöntäminen tarkastuslautakunnan varajäsenen tehtävästä ja uuden varajäsenen valitseminen. Kyseessä on kaksiosainen päätösehdotus ja kaupunginvaltuusto päättää. Ensinnäkin myöntää Antero Lehtolalle eron tarkastuslautakunnan varajäsenen tehtävästä. Myönnettäneen. Ja toinen osa on, että nimeää tarkastuslautakunnalle uuden jäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirinen. Riku, ole hyvä. Puheenjohtaja, SOSTEM valtuustoryhmä esittää tarkastuslautakunnan uudeksi varajäseneksi Juha Pakarinen. Ehdotettu Juha Pakarista uudeksi tarkastuslautakunnan varajäseneksi. Ehdokkaita riittävä määrä, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 69. Vastaus valtuustoaloitteeseen ilmaisesta pysäköinnistä yli 75-vuotiaille. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen ilmaisesta pysäköinnistä yli 75-vuotiaille. Avaan keskustelun.
Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä 70, vastaus valtuustoaloitteeseen parkkiruuduista Vuorelankulman edessä. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen parkkiruuduista Vuorelankulman edessä. Avaan keskustelun. Valtuutettu Tiusanen. Kari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos nopeasta vastauksesta. Totean kuitenkin, että vastaus on hieman epäjohdonmukainen, johtuen siitä, että Vuorelankulman yksisuuntainen katu on molemmin puolin suora pysäköinti, mutta se jatkuu Korkeavuoren kadulle kuitenkin samanlaisena, yhtä leveänä, ja se on Korkeavuoren kadulla niin vinopysäköinti ja suora pysäköinti, joten ehdotan, että asia laitetaan uudelleen valmisteluun. Kiitos. Kiitos Kari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Herranen. Henri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan ehdotusta. Meillä on kannatettu muutosehdotus, jossa valtuutettu Tiusasen ehdottamana halutaan palauttaa tämä valtuustoaloite uudelleen käsittelyyn. Tätä on kannattanut valtuutettu Herranen. Koska itse tiedän tuon paikan myöskin, niin olen vähän samaa mieltä kuin Kari, mutta kysyn, onko valtuusto yksimielinen? Ei kuulu yksimielisyyttä, joten joudumme äänestämään. Teen seuraavan äänestysehdotuksen. Kaupunginvaltuuston alkuperäinen ehdotus on jaa, ja Kari Tiusasen, Henri Herrasen kannattamana tekemä ehdotus on ei. Ja koska me äänestämme hirveän harvoin, niin numero 2 on siis jaa ja numero 3 on ei. Äänestys on päättynyt. Ääniä on annettu 51 kappaletta, joista jaa-ääniä 16 ja ei-ääniä 34, joten Kari Tiusasen tekemä palautusehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 71, vastaus valtuustoaloitteeseen Kymenlaakson kadun pysäköintipaikoista. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kymenlaakson kadun pysäköintipaikoista. Avaan keskustelun. Puheenvuoropyyntö valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos siitä, että tämä aloitehan on toteutettu jo varmaan vuosi sitten. En tee mitään muutosesityksiä. Kiitos. Kiitos Samuli. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä vastaus tulee valtuuston päätökseksi. Ja seuraava pykälä 72, vastaus valtuustoaloitteeseen Virsumäentien turvallisuuden parantamisesta. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Virsumäentien turvallisuuden parantamisesta. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 73, valtuustoaloitteet, ja ensimmäinen puheenvuoro kirjallisena pyydetty valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Sotiemme veteraanit ja veteraanisukupolvi turvasivat itsenäisyytemme, jälleenrakensivat maan sekä myöhemmällä toiminnallaan loivat perustan suomalaiselle hyvinvointiyhteiskunnalle ja Suomen nykyiselle arvostetulle kansainväliselle asemalle. Veteraanien työ loi myös perustan kansakunnan keskeisille arvoille, vapaudelle ja vastuulle
sekä yhtenäisyydelle ja yhteistyölle. Kotkan kaupunki on osoittanut kansallisen veteraanipäivän merkityksen ymmärtämistä järjestämällä ja koordinoimalla vuosittaisen kansallisen veteraanipäivän juhlan. Kaupunkimme nuoriso näkee veteraanipäivän tarpeellisena isänmaallisena tapahtumana etenkin, kun sitä ei vietetä voitonjuhlana, vaan sillä on kaatuneiden muistopäivääkin rauhanomaisempi luonne. Ottamalla nuoret mukaan veteraanipäivän suunnitteluun ja toimeenpanoon tulevat myös heidän näkemyksensä ja toiveensa huomioiduksi juhlapäivän järjestelyissä. Viimeistenkin sotiemme veteraanien poistuessa pian keskuudestamme on tarpeen varmistaa, selkiyttää ja vakiinnuttaa kansallisen veteraanipäivän vieton järjestelyt kaupungissamme. Samalla voidaan tarkoituksenmukaistaa juhlapäivän valmistelua ja siihen käytettäviä resursseja. Valtuustoaloitteena esitetään seuraavaa. Kotkan kaupunki laatii kansallisen veteraanipäivän järjestelyt, suunnittelun ja toimeenpanoon osallistuvien vastuut määrittävän yleisohjeen. Kotkan kaupungin yläkoulut sidotaan kiertävällä järjestelyllä kaupungin virallisen vuosittain järjestävän juhlan osajärjestelyvastuullisiksi paikalliset olosuhteet huomioiden. Muiden koulujen kansallisen veteraanipäivän vuosittaisten järjestelyjen perusteet sisällytetään yleisohjeeseen. Ja pääjuhlan seuraamiseen ja siihen osallistumisen mahdollisuus suorana live-lähetyksenä hoitokodeissa, palvelutaloissa, virastoissa ja muissa kouluissa sisällytetään kokonaisuuteen. Lisäksi esitetään Kotkan kaupungin ilmoittautumista kansallisen veteraanipäivän valtakunnallisen pääjuhlan järjestäjäksi lähitulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos Jouko. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteluun. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän aloite koskee esteettömyyden edistämistä Kotkassa. Meillä on paljon henkilöitä, joiden liikkuminen ja asiointi omatoimisesti on melko vaikeaa kaupungissa. Tässä kohtaa haluamme korostaa, että vammaisneuvosto, esteettömyystyöryhmä, kaupunki ja monet yksityisetkin tekevät hyvää työtä tämän asian edistämiseksi, mutta meidän aloitteemme on talousarvioaloite ja siksi esitämme, että kaupungin ensi vuoden talousarvioon tehdään korotus esteettömyyden edistämiseksi tehtävää työtä varten ja toivomme myös, että tämä olisi kotikaupungissa vuosittaista työtä. Kiitos Tiina. Valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Ja seuraava puheenvuoro tulee Henrille, mutta Henrin puheenvuoron jälkeen niin päätän kokouksen. Ja kokouksen jälkeen minulla on 2 tiedotusasiaa. Ne on lyhyitä, että älkää karatko. Mutta seuraavaksi valtuutettu Herranen, ole hyvä Henri. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloitteeni koskee Kantasataman kehittämistä. Ja siellä on nyt purettu vanhoja hallia pois, asfaltoituna kentät, ja ne on tällä hetkellä vähän tyhjänpanttina, ei ole edes parkkipaikka käytössä. Ja valtuustoaloitteen tavoitteena on, että tällä hetkellä, kun ei ole vielä tapahtumatori, on vasta suunnitteluvaiheessa muuta vastaavaa, niin tässä on erilaisia markkina- ja tapahtumajärjestäjiä, ketkä kaipaisivat tällaista asfaltoitua aluetta. Ja mikä sen parempi paikka olisi kuin tuolla tapahtumarainan luona. Siellä on 18.6. on ensimmäinen vähän niin kuin pilottihankkeena on vuokrattu se alue tapahtumaa varten ja kiitos tästä nopeasta käsittelystä maankäytön puolelle Pyysalolle ja tontti-insinööri Ervastille nopeasta käsittelystä. Kiitos. Kiitos Henri. Voitko vielä laittaa Kristiinalle tuon aloitteen sähköpostilla? Niin aloitteeseen lähetetään kuitenkin kaupunginvaltuuston käsittelyyn eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän virallisen kokouksen tähän.